katsojat sillä tavalla tähän mukaan. Me vietimme äsken noin vähän reilun tunnin tuollaisen live-kyselyvastaajakson parissa ilmastoasioita. Käydään nopeasti läpi. Meillä on tänään paikalla Ville Puromäki, Simo Ruoho, Sakari Peltola, Henrik Rosenberg, Alexander Jalo sekä minä itse. Tuli muuten Peltola. Joo, mä en syönyt tällä kertaa. Mä en tiedä nielasiksi mä viimeksi. No, mutta Sakari Pelto on mun niin kuin se. Sakarin Pelto. Sakarin Pelto. Kertoo ammatinkin. Ja me käytiin aika kirjavaa keskustelua tuossa, joku vastailtiin kysymyksiin. Ja nyt tässä tallenteessa niin jatketaan, katsotaan mihin päädytään tämän asian suhteen. Ennen kuin mennään yhtään pidemmälle, niin mä haluan Simo sulta kysyä vähän G-indeksistä, koska me luvattiin tuossa noin liven aikana, että siihen palataan, niin tehdään se vaikka tässä alussa. Otetaan tällainen yhdistetty G-indeksi plus sitten tämä Noalle lähetetty virheraportti sinun toimesta, jossa saat kiteytettyä ne tuohon noin. Ensinnäkin moni ei varmaan edes tiedä, että mikä G-indeksi on. Joo, G-indeksi syntyi, kun mä havaitsin, että Suomen lämpötila seuraa niin voimakkaasti merien lämpötila, ja sitten mä rupesin katselemaan, että onko tämä niinku globaali juttu, ja huomasin, että joo, ilmakehän globaali keskilämpötila seuraa merien pintalämpötilaa suurin piirtein 7 viikon viiveellä, johtuen siitä, että meren pinta on lämpöisempi kuin ilmakehä. Lämpö siirtyy aina lämpöisemmästä kylmempään, tämä on niinku selvä kausaliteetti. Sitten kun mä huomasin, että sillä on hirveän merkittävä rooli, mä erotin sen siitä ja katsoin, mitä jää jäljelle, niin mä huomasin, että semmoiset asiat kuin pilvisyys trooppisten merien yllä, ja silloin, kun ei ole pilviä, niin otsonin määrä trooppisten merien yllä vaikuttaa siihen, että miten aurinko imeytyy sitä merta lämmittäin. Eli kun meidän ilmakehän lämpö nyt saa sen lämpönsä niin kuin merestä, mikä on alun perin peräisin auringosta. Ja mä rakensin sitten semmoisen indeksin, mikä seuraa globaalin ilmakehän lämpötilakehitystä ja arvioi sitä vähän eteenpäin. Ja mä oon seuraillut sen toimivuutta nyt 26 kuukautta ja se on toiminut niistä 25 ja yhden mennyt pieleen todennäköisesti tulivuoren purkauksen vuoksi. Et se on toiminut tosi hyvin. Ja se on G-indeksi. Ja G-indeksin tulevaisuus on näin niin kuin kehittäjän näkökulmasta semmoinen, että mä aion seurata sen toimivuutta vähintään 4 vuotta. Ja sen jälkeen mä yritän tarjota sitä, mikäli mä oon todennut sen itse niin kuin riittävän luotettavaksi, niin semmoiseen käyttöön kuin esimerkiksi maanviljelyyn, laivavarustamoille sillä tavalla, että se oikeasti hyödyttää, että se kykenee arvioimaan tulevaisuutta sen verran luotettavasti, että joku voi päättää, että lähetetäänkö nyt laiva meneen pohjoista koillisväylään, pistetäänkö nyt koivu vai mänty metsään kasvamaan, että pärjääkö nämä taimet talvien yli, ja niin kuin tämmöisiin konkreettisiin kysymyksiin. Mutta odotellaan, että kuinka se, että sen kehitys on aika alussa, mutta mielenkiintoinen projekti. Sitten sä kysyit siitä, Virheraportista. Noalle. Liittyy vähän samaiseen, eli totta kai kun mä lähden tätä indeksiä rakentaa, niin mä tarttin siihen ihan ensimmäiseksi luotettavan lähteen merenpinnan lämpötilalle mahdollisimman pitkälle historiaan. Mä etin sitten semmoista dataa, mikä antaisi siitä luotettavan tuloksen, ja törmäsin sitten, että aika moni näistä globaaliarvioista pohjaa tämmöiseen ERST-nimiseen arvioon. Sitä käytetään esimerkiksi NOAAn ja NASAn ja Berkeley-ERTin globaaleissa lämpötiloissa. Ja se ei oikein ollut luotettava siinä määrin kuin mä toivoin. Eli se esitti Itämeren meriveden pintalämpötilaksi -1,8, mikä on fyysisesti mahdotonta niin historiassa. Ja sitten se esitti Itämeren Suomenlahden perukan olleen toukokuiden läpi jäässä koko meidän lämpöisen 30-luvun yli. Mm. Eli siellä oli historiassa ihan selvä semmoinen virhe, että se on liian viileä. Ja mä raportoin siitä, mä keräsin ne karttaruudut ja tulokset, ja mä keräsin sitten Suomen vesi- ja ympäristöhallinnolta laivamittaukset, mitä sieltä on mitattu oikeasti meriveden lämpötilaksi. Ja nyt 10 asteen eroja kuukauden keskilämpötilaksi. 8,6 tai suurin kuin suurin, melkein 10. Mä raportoin sen NOAAlle, NASAlle, Englannin meteorologisen laitokselle, jotka käyttää tätä sarjaa. NOAA ja NASA vastasivat, molemmat otti sen käsittelyyn. Englannin meteorologian laitos hukkasi koko raportin. Sitten 5 vuotta myöhemmin mä kysyin, mitä sillä kuuluu. Anteeksi, me suljettiin tämä vahingossa. Mutta se etenee sillä tavalla, että se on otettu käsittelyyn ja nyt tuolla on tuolla pohjadatasta löydetty se ongelma ja siellä on ilmoitus, että tätä pohjadataa ei suositella käytettäväksi. Mutta yleisessä tietoudessa ei ole tätä.
Et hirveän monet globaalia anomalioista pohjaa semmoiseen dataan, missä on ongelma. Ja se ongelmaa tutkitaan. Ja niin kauan kuin sitä tutkitaan, niin se sivu sanoo, että ei suositella ladattavaksi. Missä on 10 asteen ongelma. Joo, mutta se on toki nyt yhden karttaruudun Suomenlahdelle. Kysymys on siitä, kuinka suuri tämä ongelma yleisesti. Et se vaikuttaa enintään jään reuna-alueilla, etelässä ja pohjoisessa se ongelma. Mutta kyllähän sillä merkitys on, koska esimerkiksi arktinen talvi, niin se on merkittävin tekijä globaalin keskilämpötilan vaihtelussa, koska siellä on se suurin vaihtelu. Ja kuinka monta tällaista virhettä on ympäri maailmaa? Ei toi asemien niinku siirtely ainoa juttu, että lisäksi on tämmöisiä. Ja sitten aikaisemmin olin havainnut esimerkiksi tämmöisen, että yhdessä laatukarsintaohjelmassa oli systemaattinen virhe, mikä poistaa lämpöisiltä päiviltä historiassa maa-asemien vuorokausiminimeitä, jolloin vuorokauden keskilämpötilaa ei saada laskettua, ja sitä kautta ne putoaa pois ne historian lämpöiset päivät sieltä tuloksesta. Ja sitten se arvioidaan jollain muulla perusteella, että oliko lämmin vai ei. Et meillä on uskomaton määrä, ja se mitä mä oon yllättynyt, että tietysti mä objektiivisesti katon virheitä molempiin suuntiin. Näyttääkö liian lämmin, näyttää liian kylmä. Ja kaikki virheet, mihin mä oon törmännyt, näyttää historiaa liian kylmä. Et siinä täytyy olla jotain omituista, koska Ja sitten nykyaika näyttää liian lämmintä. Nykyajasta en osaa sanoa, mutta suhteessa historiaan nykyaika on liian lämmintä. Niin se saa nykyajan näyttämään saa lämpimämmältä verrattuna, jos... Jos kylmiä niin. Otetaan. Toi kuulostaa vähän epäilyttävältä. Joku voisi sanoa, että tämä on... Näin niin kuin mä odottelen sen tutkimuksen tuloksia, että nyt se lukee investigation ongoing, eli tutkimus menossa, ja mä en vaan käytä niitä sarjoja nyt niin kauan, kun se virhe on siellä. Mä heitän yleensä kysymys tähän kaikille. Miksi näin tehtäisiin, jos tietoisesti ruvetaan vääristelemään tilastoja historiasta? Ihmiset luulee tekevänsä hyvää, kun ne uskoo. Kun ihminen omaksuu tällaisen uskon johonkin vaikka tulevaan katastrofiin, niin sitten sun on helpompi hyväksyttää tämmöiset vippaskonstit, koska sun tarkoitusperät on hyvät. Sä pyrit pelastamaan ihmiskunnan. Ei se haittaa, jos nyt vähän tätä tiedettä sotketaan, koska se on hyvä. Se tehdään hyvän asian takia. Näin mä ainakin ajattelen sen, että ei tarvita mitään maailmanlaajuista salaliittoa selittämään sitä, vaan siis semmoinen ihmiset luulee tekevänsä hyvää. Ne luulee olevansa niin kuin hyvän puolella. Mm. Ei haittaa, koska mä oon hyvis, niin kyllähän mä nyt saan vähän rikkoa sääntöjä, koska mä oon hyvis. Mm. Tässä on siis musta tässä mennään syvälle ihmisten siis niin kuin sosiaalipsykologiaan ja kaikkeen siihen, että miten niin kuin ihmisten arvot muodostuu ja se, että miten me mielletään oma paikkamme maailmassa ja siihen, että kun 1800-luvun loppupuolelta alkaen sellainen niin kuin uskonnon maallistuminen on tapahtunut, se on niin kuin jumalakonsepti on hävitetty pois, niin sitten ihmiset hakee jotain muuta, mihin uskoa. Joku sitten, ideologia. Joo, sitten se on ideologia tai sitten se on niin kuin just tällainen, että olemme hyviä, kun nyt justiinsa näin. Teemme tätä tässä ilmasto. Että G.K. Chesterton, häneltä on hyvä lainaus, että kun ihminen lakkaa uskomasta Jumalaan, niin hän ei ala uskomaan ei mihinkään, vaan hän sen jälkeen uskoo mihin vaan. Eli tavallaan se on niin kuin, että hyvin sanottu, en usko. Niin, nimenomaan. Mutta se on niinku just se, että me ajatellaan, että me voidaan olla uskomatta mihinkään, kun se ei ole niin. Mun nähdäkseni Jumala-konsepti on luotu siksi, että se selittää sen, mikä meidän maailmassa on tuntematonta. Ja se on niinku tällainen niinku turvallinen rakenne, jolla me pidetään meidän niinku tuntemattoman maailman kaos, silleen, että se ei niinku meidän sietokyvyn yli. Ja se, niinku, että minkälainen se rakenne sitten halutaan. Minkälaiseksi halutaan rakentaa, on asia, mistä voidaan keskustella, mutta niin kuin, että musta sitä ei voida vaan heittää silleen mäkeen siksi, että Marx sanoi niin. Ja musta siitä... Miten mulle tuli Marxista mieleen? Mä katselen tätä samaa asiaa, mitä sä kysyit, Ville, niin kuin sillä tavalla historian näkökulmasta, että minkälaisia uskomuksia meille on aikaisemmin maailmantilanteessa niin kuin levitetty. Eli kaikenlaisia niin kuin propagandakampanjoita, mitä historian pullollansa. Ja tuossa Marxista tuli mieleen tämä
opettajaa koskettava Pirkkalan monistekampanja, missä yritettiin ujuttaa 70-luvulla koululaitokselle tämmöistä haisevaa monisten nippua. Miltä se haisi? Mm? Se kuulemma haisi todella pahalta, niin sen aina mukaan. No. Ja sitten oli tämmöinen opettaja kuin Marjatta Ruoho. En tiedä, olenko sukua, vaikka meillä on sama sukunimi. Mutta hän totesi, että tämä on niin surkean subjektiivinen, että hän haluaa opettaa historiaa objektiivisemmin. Ja meni erikseen marssi opetushallitukseen ja pyysi luvan, että hän saa käyttää tämän rinnalla muuta oppimateriaalia historiaan, koska se on niin kuin pakotettu sieltä hallinnon suunnalta, että tämä on ainoa, millä nyt opetetaan historiaa. Ja se kasvoi se juttu sitten siihen, että loppujen lopuksi se havaittiin niin kuin ihan tämmöiseksi niin kuin marksilaiseksi kampanjaksi, propagandaksi, millä yritettiin aivopestä suomalaisia lapsia. No, muistatko sitä aihetta? Historia. Ei, minulla ei tarkemmin. Mun mielestä siinä oli niin kuin, että kaikki ideologiat johtaa sosialismia. Tämä on marksilainen perusidea. Ja että kaikki se, että jos sosialismi on äärimmäinen hyvä. Jos sulla on niinku ongelma, niin se johtuu siitä, että se on sorrettu aina ja loputtomasti. Ja se tekee ihmiset sellaisia niinku uhreja, sylivauvoja, joka ainoastaan niinku odottaa jotain pelastajaa. Sitten vastaavasti meillä on ollut esimerkiksi, mikä on ehkä vähän lähempänä historiassa ja jonkun ehkä muutaman nuorenkin katsojan tiedossa, niin on tämä otsonikato. Mistä uutisoitiin. Joka sokeutti Australian lampaat. Joo. Kylmäaineen patentti oli menossa vanhaksi ja se aiheutti semmoisen riskin teollisuudessa, että kuka tahansa voi ruveta tekemään hyvin edullisia jääkaappeja ja kaikennäköistä. Samaan aikaan sitten huomattiin, että halogeeni tuhoaa otsonia, mikä on siis tieteellinen fakta. Ja sen jälkeen kehitettiin tämmöinen syöte, että koska meillä on spraypullossa halogeenia, niin käyttämällä sitä spraypulloa siinä tuhoat otsoonia. Kukaan ei vaan jätettiin kertomatta, että tämä otsooni, tämä halogeeni, mikä siitä spraypullosta tulee, niin se ei jaksa nousta 30 kilometrin korkeuteen tuhoamaan otsoonia. Mä muistan, että demonisoitiin silloin kaikkia niin kuin painepakkauksia, ja niissä rupesi lukea, että ei sisällä jotain tiettyä CFC:tä ja CFC-vapaa. Ja tässä jääkaapissa ei ole nyt käytetty sitä. Ja sitten siirryttiin käyttämään. Siis tämähän, mä oon jonkun artikkelin lukenut, tämä reaalisesti johti siihen, että esimerkiksi vaikka Kiinassa siirryttiin sitten käyttämään vielä otsonille tuhoisempia kaasuja, jotka säilyy ilmakehässä vielä pidempään kuin mä en muista tuommoista. Niin jälleen kerran hyvillä jutuilla saatiin huono. Joo, mä itse lähdin siitä, että lähdetään katsomaan, mitä tiede sanoo. Se on semmoinen aika yleinen lähestymistapa, kun mä törmään johonkin tämmöiseen, että nyt on menossa jotain ihmeellistä. Niin mä katson, mitä tiede oikeasti on johtopäätellyt. Mä katson, että mikä maailmassa synnyttää otsonia ja mikä maailmassa tuhoaa otsonia. Eli mikä otsonikerrokseen vaikuttaa. Mä totesin, että salamat synnyttää, vesiputoukset ja virtaavat vedet synnyttää. Mistä tulee halogeeneja, joka tuhoaa sitä? Tulivuorenpurkauksesta. Ainoa asia, mikä pystyy nostamaan niin raskaan kaasun niin korkealla tulivuorenpurkauksesta. Sitten meillä vaan sattuu osuun pari 80-luvulla St. Helen 91 pinatuuba riittävän suuret tulivuorenpurkaukset, jotka ohentaa otsonikerrosta. Se laskee, syytetään ihmistä. Sitten meillä tulee 30 vuoden jakso, missä ei ole tulivuorenpurkauksia. Ilmakehä vähän lämpii, otsonikerros vähän toipuu. Kiitetään ihmistä. Hei, hienoa, me luovuttiin. Freonaista otsonikerros on palautunut. Pitäisikö meidän käyttää, niin kun tuossa on tämä termi tuhota, koska se niin otsonilla on oma luonnollinen tavallaan syklinsä ja elämänsä, mikä niin on meidän planeetalla niin just sitä, että toisinaan sitä syntyy enemmän, toisinaan sitä niin kun, hyvä pointti, tulivuoren, hyvä pointti. Koska sit tuhoaminen tavallaan siinä tulee sellainen inhimillinen reaktio, että se on niin kuin negatiivista näin, kun se on osa, siis me ei vaikuteta siihen, koska ne freonit, halogeenit ei nouse sinne, vaan se on osa maapallon luonnollista toimintaa. Joo, siinä on niin kuin luonnollista ohentumista ja paksuuntumista siinä kerroksessa, mutta merkitys sillä on, että esimerkiksi päivän tasaajan yläkoilla otsonia on tosi vähän, siellä on niin kuin nämä, kun on semmoinen UV-indeksi, niin se huitelee jokainen keskipäivänä nytkin, niin siellä 14-15 keskipäivällä päivän tasaajalla. Sen takia se on tummaihoisia ihmisiä. Hieman vaikuttaa tämä UV. Mutta onko tässä joku yhteinen tekijä, kun kaikissa näissä idiotismissa, mitä meidän päättäjät keksii, niin aina syyllinen on ihminen.
ja pitää rajoittaa. Joo. Kyse on aina yksi yhteinen tekijä, minkä mä oon huomannut, on myös se, että näitä on tullut säännöllisesti ja nämä on kadonnut aina sillä tavalla, että ne on niin sanotusti vaipunut unohduksiin ja kukaan ei ole syytä. Ja. Korona on hyvä esimerkki, että nyt niin yritetään unohduttaa kaikki. Uhkaillaan, niin pidetään ihminen pelossa. Kriisin päälle kaikennäköistä uhkakuvaa luodaan. Ja sitten kun todetaan, että se olikin joku muu, niin kuin sä puhuit siitä metsäkatojutusta. Ja, Siis happosadekysymys. Sitten lopulta joku on todennut tietäisi, että ongelma johtuukin tästä, mutta kukaan enää hae sitä, että kuka herätteli silloin sen, niin kuin sen kusetuksen, mitä siihen tehtiin. Oot sanonut, että mä otan sen vielä kiinni. Vaikuttaako millään tavalla, onko mitään tietoa, lentoliikenteestä? Koska, se voi vaikuttaa, koska se kuitenkin lentoliikenne tapahtuu niin kuin 11 kilometrin korkeudella, ja se on aika lämmintä se pakokaasu, mikä nyt sisältää sit vesihöyryä, hiilidioksidia mahdollisesti. Jopa halogeen, en tiedä. Mutta voi vaikuttaa, koska se on riittävän lämmintä noustakseen siitä vielä ylöspäin. Joo. Mulla tulee nyt se terrorisku 2001. Kun sitä ennen otsoni oli niinku ohenemassa hirveätä vauhtia. Lentoliikenne melkein pysähtyi silloin, kun terroristi ja niin edelleen, ettei pääsetä mihinkään ihmisiä liikkumaan. Sen jälkeen se otsoni alkoi jälleen lisää. Mä voisin vähän tutkasta. Siihen voi katsoa rinnalla sitten korona-aikaa, koska silloinkin lentoliikenne Kyllä, siinä selkeä semmoinen. Joo, ja toi on semmoista aikaa, että ei ole ollut niin kuin merkittäviä muutoksia purkausten määrässä tai ukkosten määrässä, niin toi voisi hyvin olla semmoinen kohta, mistä saattaisi pystyä havaitsemaan joku signaalin. Mä kurkkaan, toi on mielenkiintoinen. Oletko sä tutkinut, millä tavalla aurinko vaikuttaa, koska otsoni, se elää napojen yllä. Aurinko niin kuin tuhoaa sitä. Niin tuhoaa. Jatkuvasti. Ja sit kun me puhutaan, edelleen palataan sen edelliseen keskusteluun, missä on magneettikenttä heikentynyt. Se, mistä auringon kaikki hiukkaset säteily käytännössä tulee sisään. Joo, että se voimakkaampi UV-säteily tulee silloin. Eli magneettikenttä suojelisi otsonia. Niin, kyllä. Se suojelisi ihan suoraan otsonia. Vahvempi otsonia. Meillä olisi ensin magneettikenttä, sitten meillä olisi otsonikenttä, sitten meillä olisi niinku purkaushiukkaset. Ja sitten meillä olisi pilvet. Kyllä. Et meillä olisi aika montakin suojia. Sitten meillä on vielä jääpeitä. Et meillä on ihana määrä suojia maapallolla. Mm. Ja kaikki elää niin kuin omaa rytmiänsä. Ilman magneettikenttää, niin ilmakehä on kovilla. Joo, sieltä se lähtee. Haluaisin kysyä, että mitä mieltä te olette sähköautosta? Kaunis ajatus. Mutta sanoa, mä tykkään. Suomenkin oloissa niin mukavasti, kun on heti lämmin auto. Nyt kun ilmasto on aiheena, niin vaikka kaikki maailman ihmiset vaihtaisi sähköautoa, niin sillä ei lämpötilavaikutusta ole suuntaan eikä toiseen, mutta niin kuin tykkään sähköautoista. Joo, siis mä oon muutaman kerran kokeillut sähköautoa, ja se on ihan kiva kaupungissa ajaa, mutta se on mielenkiintoista, ja tämä on mielenkiintoinen salaliitto, että minkä takia Helsingin Sanomat on tehnyt kaksi juttua, jossa ne testaa sähköautoja, ja molemmat on lähes katastrofaalisia. Eli yhdessä artikkelissa yrittäjä sähköautolle Nordkappiin. Lopputulos on se, että se maksoi ajaminen enemmän kuin dieselautolla, ja ne mennäisi paleltuun matkalla. Ja matka kesti vuorokauden kauemmin kuin se olisi kestänyt. Toi on pitkillä matkoilla ongelma, pitkällä matkalla sillä lailla. Jos nimenomaan niin on vielä siellä. Pienet työmatkat, kaupunginmatkat, muut. Kaupunkiautolle, mutta sitten toisaalta kaupungissa pitäisi olla julkinen. Niin siellä ei periaatteessa tarvitse autoa. Niin. Mutta johtuuko se siitä, että Tesla nyt on niin kuin varmaan niin kuin paras sähköautoteknologia kehittynyt, ja Elon Musk on aikamoinen anti-wokisti? yksi niin kuin jatkokysymys. Ja se on aina rikkain mies vissiin tämän hetken. Minkälaiseen niin kuin elämäntilanteeseen tai olosuhteisiin sitten sähköauto oikeastaan niin kuin sopisi, kun se ei sovi pitkille matkoille eikä oikein tarvita kaupungissa, kun on julkinen. Mihin se sitten on niin kuin hyvä? No, tässä mä otan tuosta kiinni. Tuo on mielenkiintoinen ajatus. Tuossahan nyt menen taas isoon salaliittoon, mikä on nyt menossa, että halutaan kaupungistaa ihmisiä. Joten nyt on ne sähköautot, ei tarvitsekaan kuin liikkua siinä lähiympäristö pienen kaupungin ympärille. Ja sitten mä itse en sähköautosta välitä sen takia, koska siinä jäädään niin sanotusti sähköön kiinni ja se pystyy vaikka nappia painamalla, että sä et tuu saamaan virtaa sun autoon, sä oot tehnyt jotain,
jotain tuhmuuksia. Sun mielipiteet on vääriä, et voi ladata autoa. Automatiikka on toisaalta myös muissakin automalleissa, että niin kun ne vaan päättää, että nyt mä oon sen verran rikki, että mä en nyt lähde sulle käyntiin, onko selvä. Sitten esimerkiksi dieselautot, bensiiniautot, niin sä et pysty sillä tavalla hallitsemaan sitä jonkun yhden napin takana. Mutta jos ajatellaan niin kun ne, siis perusteita sähköautolle, että sähköautot saastuttaa vähemmän, niin sekin on varsin kyseenalainen, että suomalaiset insinöörit laski kokonaispäästöt, jossa todette, että dieselauto on kaikkein vähiten päästävä. Niin, siis jos on sähköauto, niin eihän siis sehän kulkee sähköllä. Kyllä. Siis ei tule niin mitään ei. Saasteita. Niin, mutta se sähkö täytyy tuottaa jossain. Niin. Kyllä, ja akut. Toinen asia liittyy akkuihin on se, että siis, on sellainen käsite kuin veritimantit, mutta se on myöskin sellainen käsite kuin veriakut. Koska siis, se on ihan käsittämätöntä ihmisten hyväksikäyttöä. Sehän murhataan lapsia. Tulee samoin alueet. Joo. Tiettyjen mineraalien. Lapset kaivaa tikulla. Tässä samassa laskelmassa, minkä mä tein niin koko maailman autokannan vaihtamisesta, niin mä totesin, että tiettyjen mineraalien tuotanto pitäisi 15 kertaistaa, että se mahdollistaisi niiden akkujen määrän. Eli se tulee ensimmäisenä pullonkaulana eteen kuitenkin. Ja toi lapsityövoiman käyttö on niin, että mä jättäisin ostamatta sähköauton, vaikka mä pidän niistä, niin jo pelkästään siksi, että yksikin lapsi työskentelee jossain kaivoksella, mitä siihen tarvitaan. Siis sä olet lapsityöttömyysmyönteinen. Mutta sitten on vielä... Toi pätee aika moneen. Siis Aalto-yliopiston metallurgian professori kirjoitti Tekniikan maailmassa aika hyvän artikkelin. Ja siinä niin kuin todettiin ensinnäkin, että sähköauto vaatii 4 kertaa enemmän metallia kuin polttomoottoriautot. Mutta se, että ne vaatii enemmän metallia, niin sitten artikkelissa vielä listattiin kaikki harvinaiset maamitalleet. Siis arvon puolesta? Ei, vaan listattiin ne metallit, ja koska niiden ne loppuu maailmasta. Niin kuin saatavuuden näkökulmasta. Niin, viimeisinkin näistä loppuu 2030-luvun alussa. Ensimmäinen jo ihan parin, 3 vuoden päästä. Että ei ole löytynyt uusia. Niin, nyt mä ajattelen alas niin kuin polttomoottori, teknologia, jota voisi parantaa siis nimenomaan hiukkaspäästöjä ja muita päästöjä vähentämällä. Siitäkin meillä oli hei loppumisteoria siis niin kuin pitkän aikaa ollut ilmoilla, että jossain se öljykaasu loppuu. Joo, se varmasti loppuu, mutta hei, ei niitä nopeasti kuulaa. Siis nyt heräskin, niin kuin, mitäs mieltä te olisitte tämmöisestä? Saanko esitellä teille salaliittoteoria? Tämä on nyt ihan äiti ja näiti. Tässä ohjelmassa ei salaliittoteoria esitellä. Lähdetään liikkeelle siitä, että tämä kauan elänyt legenda siitä, että öljy ja kaasu jossain vaiheessa loppuu, pitää paikkansa. Lähdetään siitä ajatuksesta. Se on se hypoteesi, että ne jossain vaiheessa loppuu. Siinä vaiheessa... Mitä tarvitsee teollisuus, logistiikka, tuotanto, koko tämä niin kuin taloudellinen järjestelmä, niin se tarvitsee uuden tavan tuottaa energiaa, eikö? Eli nyt ollaan vielä niin kuin sillä, että näin on oltava. Ja. Siinä vaiheessa, jos mä olisin niin kuin töissä niin kuin öljy-yhtiön pomona, niin mä lähtisin niin kuin loppaamaan kyllä sitä uutta energiaa, koska se hyödyttäisi niin kuin sekä sitä öljyteollisuutta että sitä vaihdosta, että sitä tulevaa teollisuutta, että se on niin win-win-win situation. Eli nyt mä lähtisin tämmöisestä salaliittoteoriasta, että koko tämä Green New Deal agenda onkin öljyteollisuuden niin kuin loppu. Itse asiassa muuten mä oon kuullut tuon jutun jostain. No sitten tämä ei ole uusi. Se ei ole ihan uusi. mutta siis... Me juteltiin eilen siitä. Tästä on viitteitä, kun lähtee katsomaan esimerkiksi vaikka, että mitkä öljyfirmat on aktuaalisesti rahoittanut eri tämmöisten ympäristösuojeluyhdistysten perustamista. Siis ympäristönsuojelu. Niin, ympäristönsuojelu siis lähinnä niin kuin ihmisvihamielisten yhdistysten, aatteellisten yhdistysten. Antihumanististen. No sitten jos lähtee niin kuin käytännön tasolla, miten tämmöinen niin kuin toteutettaisiin, niin okei. Nyt me lähdetään siitä, että meillä on agenda, mikä tähtää uuteen energiapolitiikkaan, energiauudistus. Se pitää rahoittaa. Se on nyt ensimmäinen. Se pitää rahoittaa. Keneltä rahat? Kaikista kivoa, jos ne saadaan kuluttajilta. Mikä väline? Päästökauppa toimii. Sitten, ettei suuryrityksille käy huonosti, niin myydään niille päästöoikeudet 1 euron tonni 50 vuodeksi eteenpäin. Ja sen jälkeen ruvetaan huutokauppaamaan niitä kaikille muille. Ja sitten annetaan hinnan elää. Se tuo uuden sijoitustoiminnan.
se tuo uusia pienestejä. Sitten se tuo sen tilanteen, että uudet pienet yritykset joutuu maksamaan hirveän paljon enemmän kuin nämä jo oikeutensa ostaneet suuryritykset. Eli isoteollisuus on erittäin tyytyväinen tilanteeseen. Eli tässä on hirveän monta voittajaa tämmöisessä skenaariossa. Mm-hmm. Sehän tiedetään jo niin kuin päästöoikeuksista, että mitä siinä tapahtuu. Se ennakoitiin ja se tosiaan toteutui, että suuryritykset ostaa niin kuin päästöoikeuksia, mutta valtio ikään kuin kompensoi sen, jotta teollisuus säilyisi. Mutta silti esimerkiksi energiateollisuus nostaa hinnat kuitenkin yhtä korkealle. Eli ne hyötyy, mitä enemmän vaaditaan päästöoikeuksia, niin sitä enemmän niiden katteet kasvaa, koska ne oikeasti ei maksa niistä päästöoikeuksista, vaan veronmaksajat maksaa. Joo, ja siis kuinka moni suomalainen edes tietää, että kun tänä päivänä marssii kauppaan ja ostaa nyt vaikka, sanotaan nyt vaikka suklaapatukan, niin kuinka moni suomalainen edes tietää rahoittavansa siinä ostotilanteessa päästökauppaa? Mm-hmm. Koska sen sokerin valmistaja on velvoitettu siihen, se lisää sen kustannuksen kuluttajahintoon, mm-hmm. totta kai. Että mehän se maksetaan, se koko energiauudistus. Mutta pahinta on just se, että sitten se vielä kompensoidaan näille yrityksille, niin kuin nimenomaan energia-alan yrityksille, niin, jotka sitten vielä kuitenkin lisää sen siihen hintaan, siitä huolimatta vaikka se kompensoidaan, jolloin se on niin kuin vaan lisää tuottoja, eikä suinkaan niin kuin paran tilat. Ja tämähän on johtanut siihen, että itse asiassa niin kuin Saksassa pystyttiin niin kuin palaamaan takaisin hiilivoimaa, että maksimoidaan hiilivoimaa, luovutaan ydinvoimasta. Koska nyt me voidaan maksaa itsemme ulos tästä ongelmasta. Yksi mikä on myös sitten, että siinä vaiheessa, kun noin laajasti ruvetaan ihmisiä niin kuin rahastamaan, nyt esimerkiksi niin kuin näin laajalla kuin päästökauppa, että parisataa miljardia kerätään, niin se pitää jollain perustella, ettei siitä nouse haloot. Mikä sen parempi perustelu kuin, että syyllistetään ihmistä nyt vaikka siitä, että tämä auttaa jotenkin ilmastoa. Mm. Mm-hmm. Hyvä teko. Hyvä teko. Niin, kun hyvä toi sun puhe siitä, että kun uskotellaan, että teemme hyvää. Mm. Mitä sitten, jos on pientä vilunkia? Mm. Ja hei, sehän on fakta, että jos tämä alkuhypoteesi, että ne jossain asiassa loppuun pitää paikkansa, niin sehän on fakta, että jotain pitää tehdä. Keinoista välittää. Mun käsittääkseni siis tätä öljyn loppumista on puhuttu aika kauan. On kyllä. Mutta Thomas Sowell on sanonut, että tämän hetken öljyreservit on isommat kuin koskaan historiassa. Mutta öljyn kulutus on myös isompaa kuin niin, koskaan historiassa. Just sen takia, että samalla kun öljyn kulutus on koko ajan noussut, niin silti se, miten paljon sitä on tarjolla, niin se on myöskin edelleen koko ajan noussut. Että se, se on hypoteesi, että se loppuu. Totta kai se on täysin looginen hypoteesi, koska kaiken järjen mukaan se on pakko loppua. Tulipa tässä mieleen, että IPCC:n ilmastomallien mukaan, kun niistä katsoo ilmakehän hiilidioksidipitoisuuden kehitystä, niin ei todellakaan ole loppumassa. Eli niissä on hiilidioksidia ilmakehässä enemmän kuin tunnetut öljy- ja kaasu- ja hiilireservit yhteensä. Eli siellä on vuonna 2100, niin siellä on semmoiset pitoisuudet, että meidän öljyt ja kaasut ja hiilet on ajat sitten loppunut ennen kuin semmoinen saavutetaan. Hieman häkellyttävää, just nämä täydelliset niin kuin epäloogisuudet. Täydellinen epäloogisuus. Mitä näissä jutuissa on. Ja se menee mediassa lävitte kuin veitsivoihi vaan. Näin niin kuin faktana, niin, tällä hetkellä tunnetut ja hyödynnettävissä olevat öljy-, kaasu- ja hiilireservit, mitä me nyt tunnetaan, eivät riitä tuplaamaan ilmakehän hiilidioksidipitoisuutta. Mm. Ei. No. Niinpä. Eli siis ilmasto... Siis ei se ole ilmastoa tätä. Selätetty. Mitäs meillä on? 1,5 astetta on selätetty, koska se tapahtuu kuukaudessa. 4-6 on selätetty, koska se tapahtuu puolessa vuodessa. Ja hiilidioksidipitoisuuden nousu yli tuplan on selätetty, koska öljy, kaasu ja hiili ei riitä. Aika monta kriisiä on tänään selätetty, mutta millä me ratkaistaan nyt sitten tämä, että joku vielä huolissaan? Siihen tarvitsisi aika paljon rahaa, aika monta miljardia. Siihen löytyy mainoskampanjaa. Joo, minä sanoin, että median pitäisi lähteä siihen toitottamaan asiaa. Niin, mutta siihen valmistetaan joku pilleri. Mulla ratkaisukeskeisesti lähtee. Mä toivoisin ensimmäiseksi niin kuin sitä, että mediajournalistit ottaisi tässä koko ilmastokeskustelussa semmoisen roolin, että ne tarkistaisi termiensä merkityksen ja lähteensä, mitä niille ne haastateltavat sanoo. Koska nyt siellä tapahtuu niin paljon,
kirsikan poimintaa sekä aikasarjoissa että siinä, että kerrotaan, että arktinen amplifikaatio toimii lämmittäen arktista. No se on okei, se on fakta, jätetään vaan kertomaan, että se toimii toiseenkin suuntaan. Silloin kun tulee viilenevä ilmastovaihe, niin arktinen jäähtyy tuplaten nopeammin. Että se toimii molempiin suuntiin. Niin nyt nämä journalistit voisivat niin kuin selvittää, mitä termit tarkoittaa, ja sen jälkeen tarkistaa lähteistä, että mitä niistä tiedetään. Mutta koska he yrittävät myös, he ovat omaksuneet tämän uskonnon, niin he toimivat tämän uskonnon niin kuin pappeina, eikä uskonnoissa sovi kieltää Jumalaa. Vallan sylikoiri ei vallan vahtikoiri. Tänä päivänä. Niin. Aktivisteja, ihmisiä, jotka kokevat olevansa hyviksi ja jotka haluavat muuttaa parempaan suuntaan maailmaa kaikille ja pelastaa maailman. Joo, siis mä oon valtavan ympäristön suojelun ihminen. Minä haluan tehdä hyvää luonnolle. Mutta me ollaan vähän erilaisia aktivisteja. Mä haluaisin vaikka se tehdä niin kuin rehdiltä pohjaa. Just näin. Mutta se on jännä muuten. Mä oon todennut, että monista niistä asioista, mitä tehdään ympäristö, niin kuin ilmastonmuutoksen torjumisessa, niin monet niistä keinoista on musta tosiaan hyviä. Mutta ihan eri syistä. Mutta on siellä huonojakin. On siellä huonojakin, joo. Mun pitäisikin kysyä tästä, kun mä oon vähän huolissani itse. Siis nyt, joo, jostakin minäkin on huolissani, että kuinka Suomen ruoantuotannon käy nyt, kun polttoaineen hinta on noussut, lannoitteiden hinta on noussut, viljelijät miettii, pistääkö ne viljaa peltoon, miettii, voisiko ne viljellä ilman lannoitteita, niin sen verran mä osaan sanoa, että tämän kesän kasvukausi ei ole välttämättä ihan yhtä pitkä kuin mihin tässä on nyt lämpökaudella totuttu. Niin, Sakari. Miten meille, riittääkö meidän nyt kaupoisviljat ja kaikki ensi syksynä ja talvena? Sehän riippuu varmaan vähän hallituksen toimista, että tuleeko näitä valtavia tuki niin kuin paketteja, joilla jos mahdollistetaan. Jos ei tule. Ei, maanviljelijöillä ei ole varaa maksaa 2-3-kertaista määrää lannoitteista, mikä se hinnat nyt on. Mulla on tuttu viljelijä, joka normaali vuonna 30 tonnia pistää lannoitteisiin, tänä vuonna hän oli pakotettu maksamaan niistä yli 100 tonnia. Mm. Jos nyt sanotaan, hei, työntekijä. Tämä on vähän niin kuin aito huoli. Se on oikeutettu huoli. Ja sitten siinä on niin kuin se, että ei meidän olisi pakko viljellä siten, että me ollaan niin riippuvaisia lannoitteista. Mm. No, mulla on nurmea, mulla on lehmiä. Mä en ole käyttänyt mitään ulkoista lannoitetta nyt niin kuin mun pelloilla 20 vuoteen. Saaks teidän tulla syömään jo sen syksyn? Joo, totta kai. Mutta siellä voi tulla vähän ryysis. Mutta me on suunniteltu nyt, että me lisättäisiin meidän eläimiä vielä lampailla ja mahdollisesti sioilla. Mutta siis maaperän, kun tässähän on se, mistä mä nyt ilmaston tosi 2020, luennossani juttelin aika paljon, on se maaperän toiminta suhteessa hiilen sitomiseen. Mulla on muuten, onks kukaan huomannut, mulla on hiilipaita. Jos meillä on toimiva maaperä, jossa on siis toimiva mikrobiomia, sienistö ja kaikki pieneliöstö, mikä siihen sitten lähtee mukaan, niin sellainen maaperä pystyy, ensinnäkin se sitoo vettä, on laskettu, ja no ehkä se on laskelma, mutta siis se kuulostaa kohtuuttomalta, mutta se oli joku näin, että 1% lisääminen orgaanista niin kuin materiaali, käytännössä humusta hehtaarille, lisää sen veden pidätyskykyä 200 000 litraa. Mm. Ja se, että maassa voidaan kasvattaa mitään, että se elää se maa, että se, niin se pitää olla kostea, se pitää olla sitä kosteutta. Mites nyt sitten tämmöinen, niin kuin meillä on tämmöinen pitkä talvi, maa pääsee vähän kuivuun ehkä. Tuoksi lisää riskiä tähän? Totta kai, jos maaperä on siinä kunnossa, että se ei pidätä kosteutta. Mutta jos se maaperä on hoidettu niin, että sinne on lisätty sitä hiiltä humusmuodossa, joka tapahtuu mikrobiomin ja sienen ja koko sen järjestelmän niin kuin oikeanlaisen yhteistoiminnan tuloksena, niin silloin sulla on se, just se resilienssi, sietokyky. Kaikkia olosuhteita kohtaan. Kosteamaa, niin kun tiedämme, että vesi on niin kuin lämmön säätelyn suhteen, se tasaa lämpövaihteluita. Sama pätee maaperään.
Se ei lämpene, se ei kylmene, se tasoittaa. Sulla kun on tuosta nyt sit niinku tietoa, niin onko sinulla niinku mitään viestiä niinku viljelijöille, että ne on nyt varmaan aika huolissaan tänä päivänä, niinku, että miten tässä nyt tehdään ja pistetäänkö viljaa tulee. Näitä ja muutoksia ei voi tehdä näin. Niinku. Eli se pitää olla se mahdollinen poliittinen tuki pitää. Siis miksi tämä niinku, ei ole Suomessa tapahtunut? Mikä se näistä, koska, onko se ennakkoasenne vai koska, onko siellä tuet vai sitten kannustetaan? Viljelijät, samalla tavalla kuin lääkärit on nykyään lääkeyhtiöiden kouluttamia, viljelijät on nykyään kasvinsuojeluaineita, lannoitteita, myyvien firmojen kouluttamia, niin sanotusti. He saa sen, he saa sieltä niin kuin jaralta ja niin näin. Ja sitten eihän niin kuin silleen. Ja sitten valitettavasti tuota, esimerkiksi agrologian koulutuksesta, mitä kuulen, ne on olemassa kouluttajia, jotka jotka saa toteavat, että tuota, niin on sanatarkasti sanottuna vaarallista ääriajattelua varautua sekä lämpenemiseen että viljelemiseen, jos olet tulevaisuuden viljelijä. Sekä lämpenemiseen että kylmenemiseen. Se on vaarallista. Tai ainoastaan niin kuin saa varautua lämpenemiseen. Joo. Kylmenemiseen ei saa varautua. Se on vaarallista ääriajattelua. Siis. Selvä. En varaudu kylmenemiseen. Mutta ilmeisesti, jos ymmärsinkö mä Sakari oikein, että siis tämmöistä perinteisestä lannoitteilla hoidettavasta maanviljelystä ei kovin nopeasti pysty siirtymään luomuviljelyyn. Ei, no puhutaan, siis pystyy, mutta siis ei pysty nyt, niin kuin ei me pystytä tälle kaudelle siirtymään. Joo. Siihen vaaditaan, sanotaan nyt, että siis se maaperän eheytyminen, se, että sinne saadaan sitä humusta ja hiili, niin kuin orgaanista materiaalia, niin riippuen siitä, että minkälainen se maaperä on, onko se niin kuin Suomessa on paljon savea, savi on tiivistä, se vaatii sinne sisään sitä orgaanista materiaalia, mielellään humusta, juuri ja muuta, mikä tekee siitä, koska se niin kuin, että millä se saadaan toimivaksi se kasvualusta, niin se on sellainen hyvin hieno tasapaino hapettoman ja hapellisen ympäristön kanssa, jossa ne niin kuin siellä toimivat mikrobit muodostaa hapettomia ympäristöjä hapellisessa niin kuin läpäisevässä materiassa, jossa sitten tapahtuu esimerkiksi justiinsa typen vapauttaminen kasvien käyttöön. Ja se tapahtuu typpeä vapauttavien sitovien bakteerien avulla. Ja siis tälläkin hetkellä globaalisti 60% kaikesta typpilannoituksesta tapahtuu luonnollisesti siten, että ne maaperän bakteerit sitoo ja vapauttaa sen ilmakehän typen. Mm. Eli tällainen siirtymäkausi pitäisi tukea. Joo, kyllä. Paitsi tukirahat laitettiin jo 300 miljoonia niin vihreiden hankkeiden tukemiseksi ulkomailla. Sinne rahat menisivät. Mutta siinä on se, että kun se on ilmaista, hiili tulee ilmasta, typpi tulee ilmasta, sitä pystytään tehostamaan valtavasti. Eikö se ole sellaisia kasvejakin, jotka sitoo typen maahan? Joo, mutta siis se tapahtuu siis valkokasvien typen sitominen tapahtuu niiden juurinystyröissä olevien mikrobien avulla. Aivan just niin. Mutta sehän itse asiassa on loistava kokonaisuus, semmoinen luomuviljely, että sä välillä viljelet palkokasveja, jotka on hyviä proteiinilähteitä. Eli ja lehmille etenkin, niin apila on hyvä, niille ei tarvitse syöttää sitä kauraa tai ohraa. Niin, mutta tehdään sitten jotain palkotuotteita, kaikki yhtä aikaa tietenkään, mutta että jos meillä on niin maanviljelysala jaetaan kahtia, osa tuottaa niitä palkokasveja, sitten vaihdetaan keskenään, jos taisi organisoitua. Mutta se on se klassinen kiertoviljely, että nurmea, nurmea, viljaa, nurmea, nurmea, viljaa. Joo. Niin ja siitä saadaan ja taisi nurmeahan sä voit kasvattaa loputtomiin. Mutta se nurmi on aina se, joka lataa sen maaperän akut ilman litiumia. Mutta onko se poliittinen tuki nyt sitä ainoa, mikä tässä voi nyt sit niinku ensi syksyn siis maanviljelyn pelastaa just nyt? Se on nyt. Miten se muuten se sitten? Niin, et nää muuta keinoa. Se on kolminkertainen, niin kuin, 2-3 kertaa. Siitä on kulut lähettävä. On, koska ei sitä, sitten totta kai sit se pitäisi olla se, niin kuin se, että mennään siihen, että ymmärretään se, miten se maaperä toimii ja saadaan sillä sitten, niin kuin, ettei me olla niin riippuvaisia. Just huoltovarmuus. Mutta tässä on sama kuin tässä kaikissa, mitä me on juteltu. Voisiko politiikka tukea viljelijöitä nyt esimerkiksi laskemalla vaikka polttoaineveroa
olisi varaa vielä traktorit sinne pellollekin. Toki, totta kai. Et mikä järki tämmöisessä niin kuin politiikassa on, missä me niin kuin rahoitetaan niin kuin vaikka EU:ta, joka siirtää sitten siitä ison potin Italialle, ja sitten Italia laskee sillä rahalla polttoaineveroa. Mm-hmm. Et mikä tämä niin kuin on? Eikö tuo vaarallista äärikansallisajattelua? Oliko se Sebastian Tynkkynen, joka postasi tuossa muutamia viikkoja sitten? Hän oli hyvin tuohtunut siitä, että eduskunnassa oli käyty läpi 19 ehdotusta, joissa pyritään parantamaan maatalouden tilannetta. Mutta sieltä oli tullut kuitenkin sit sen jälkeen, oli niin kuin keskusta vaikutteisesti, oli tullut uudet jotkut. Niin kuin, että sekin tuntui, että onko se niin kuin, onko tässä ollut niin kuin, peliä. Politiikka on niin peliä, se on niin peliä. Jotenkin likasta, että siellä se on populismia, sitä, että kilpaillaan äänistä. Mm. Ajatus ei ole siinä, että joku edustaja tuo hyvän idean, vaan ajatus on siinä, että kuka saa puhua Suomessa maataloudesta? Keskusta. Mm. Tuntuu siltä, joo. Niin, keskusta ei voi suostua minkään muun puolueen ehdotuksiin, vaan niitä pitää ensin torjua ne ja sitten tuoda omat samat vaikka ehdotukset. Silloin oli esillä se, että keskusta nimenomaan torjui ne. No niin, juuri näin. Mutta sitä jos ajatellaan vähän taaksepäin tuossa noin, niin Sipilän hallituksen aikana Suomen valtion budjetista siirrettiin aika merkittävä osa, oliko kolmasosa, niin tähän valtion kehitysrahastoon ja samoin nämä valtion omistukset, eli pois tämän eduskunnan päätäntävallan alta. Sen jälkeen tämä Sipilä oman poliittisen osan jälkeen, tai no poliittista, se on vieläkin jatko sen kehitysjohtajana. Sen jälkeen sen nimi muutettiin ilmastorahastoksi, ja nyt sieltä ilmastorahan kautta siirretään suomalaisten veronmaksajien rahaa ihan valtavia määriä Eurooppaan. Hmm. Ja tämä ei ole korruptiota. Ja ilmastolle ei ole tapahtunut mitään. Hmm. Ei sillä rahalla eikä sitä niistä syistä, mitä väitetään. Hmm. Onko niinku sitä ihan painevaa? Mutta Sakarille semmoinen... Ilmasto edelleen hyvä, sanotaan näin. Joo, niin joo. Sakarille semmoinen kysymys. Sitä on vaikea tilata siis. Kun sä tiedät maanviljelijöiden ja peltojen tilasta ja niin edelleen, että jos hypoteettinen ajatus siitä, että kaikki rajat suljettaisiin ja meillä olisi vain oma ruoantuotanto, niin pystyykö meidän maatalous ruokkimaan meidät? Onko sillä tästä mitään? Kiva kysymys. Kyllä pystyy. Suomen sitten aika harvinainen maa, että meillä on omavaraisuus aika pitkällä. Siis. Niin, mutta niin kuin... Esimerkiksi kauraa me tuotetaan 2 kertaa niin paljon kuin me käytetään. Mm. Ja kaura on erittäin hyvä ravinne. Kananmuni niin kuin omaan tarpeeseen vähän ylikin. Jos sitä muutetaan, niin varmasti. Tuossa mutta ei se tapahdu varmaan silleen, että maataan siellä. On pakko siellä keskeyttää asiantuntija röyhkeästi. Ja muistan, Suomen Kuvalehdessä oli sellainen, tai Helsingin Sanomien kuukausiliitteessä, Jommaskumaslehdessä oli aikoinaan sellainen artikkeli siitä, että esimerkiksi olisiko ollut Pohjoismaat tai no Suomen kohdalla, että oli laskettu se, että mitä me täysin omavaraisesti tuotetulla, niin kuin minkä kokoinen väestö me voitaisiin ylläpitää täysin omavaraisesti tuotetulla ravinnolla. Ja Suomessa se oli tyyli, oliko se 25 miljoonaa ihmistä. Mutta siinä on myöskin jotain tällaista, että siis moninkertainen väestö pystyttäisiin, jos siis kaikki viljeltävä maa-ala muutettaisiin viljelykäyttöön ja nykyteknologialla ja näin. Mut siinä on myöskin se, että siis niitä, nämä viljelytavat, mitä nyt harjoitetaan, niin ne eivät ole millään lailla optimaalisia. Niin, köyhdyttää maata. Köyhdyttää niin maata. Siksi tarvitaan niitä lannoitteita. Niin, ja sekin on just sellainen, että hei, että siis tämä on tämä klassinen tietynlainen markkinatalouden, siis niin kuin tällaisen virheellisen munahäksi markkinatalouden, että niin kuin otetaan teiltä pois maan viljavuus ja sitten myydään se teille takaisin siten, että nämä tuotteet, mitkä myydään teille takaisin, entisestään heikentää sitä maaperää. No, tätä käyttää todella paljon. Sitä käytetään joka paikassa ja se on todella röyhkeätä. Ne saa sillä ansaitulla varallisuudella ne saa vaikutusvaltaa ja lobbaamiskykyä siihen, että sitten ne niinku jatkaa sitä vaan. Mutta ei se tule testämään. Ei se missään vasta paranna maata. Mutta ilmeisesti, jos me olisi niinku pystyttäisiin siirtyä luomutuotantoon ja ruokkii koko kansa sillä, että kevyesti. Mehän pistettäisiin pistämään niinku kaikki metsät täyteen käytännössä lehmiä laiduntamaan sinne, ja se metsälaidunnus parantaisi, monipuolistaisi niin kuin metsämaiden
tuottoa, se parantaisi hiilensidontaa siellä, se parantaisi sienisatoja, jos nyt mennään tällaisiin oikein tehtynä. On oikeassa niin kuin sukkessio vaiheessa, eli se metsän kasvun kaunis ajatus ratkaisusta sillä niin. tavalla, että metsät täyteen lehmät. Kyllä, koska siis lehmät... Meidän kaikkien metsässä asuu lehmät voi, niin... lehmät voi syödä mitä vaan. Ne syö mitä hyvänsä, mitä sieltä löytyy. Totta kai pitää olla talvioita. Niin. Mä oon katsonut TED Talkissa oli tämmöinen puhe siitä, oli kysymys siitä, että miten aavikoituminen pysäytetään. Joo, sä puhut Alan Savorin TED Talk. Joo, se on aivan loistava. Niin. Siis se kertoo, sitä häntä vastaan on hyökätty ihan tolkuttomasti. Joo, koska se on niin kuin ihan kuin maalaisjärjellä, asioista ei saisi keskustella. Joo, siis maalaisjärjellä ajateltuna se on myyty meille se ajatus, että lehmät on paha ja laiduntaminen on paha, mutta hän siis todistaa siinä sen, he tekee sitä että tuhansille, sadoilla tuhansille hehtaareille ympäri maailmaa. Joo, sitä, että se laiduntaminen itse asiassa ei heikennä, vaan se parantaa ja on elinehto sille, että ne aavikot eivät laajene. Kyllä. Siis no se ihan on, varmaan. Joo, että sinne tarvitaan ne kaviot, jotka niinku sen pääly maaperän niinku tamppaa sellaiseksi, että siitä ei häviä se kosteus niin paljon. Ja simsalabim, kun siellä on hirveä lauma kavioita tallannut sen ja sinne on jäänyt enemmän sitä kosteutta, niin sitten sinne tuleekin elämä. Siis se on se, että tällainen, että kun niin. nauta eläimet ja muutkin... Ja lannotteet sitten kanssa tietysti. Muutkin laiduntavat eläimet syö... heinäkasveja tiettyyn pisteeseen, niin ne heinäkasvit aktivoituvat kasvattamaan sinne alaspäin juurakkoa, juuristoa, juuria. Ja se juurien kasvaminen sitoo sitä maaperää ja sitä eroosiota. Ja sitten se ylilaidunnus tapahtuu vasta sitten, kun se heinä syödään niin kuin jatkuvasti koko ajan, joka päivä liian matalaksi. Se kasvi kuolee. Ja sitten meillä on todennäköisesti sitten taas niin kuin viljalostuksessa, meillä on todennäköisesti niin kuin tavoitteet sillä tavalla, että saataisipa mennä niin kuin viljakasvit kasvattaa niin kuin pelkkää siementä, ettei ne kasvattaisi niin kuin juurta ja kortta juuri ollenkaan. Niin. Viljassa, viljan viljely vie kaiken hiilen pois pelolta. Mitäpä tuosta maasta, kun saadaan vain suuri siemen. Olen tehnyt tästä aiheesta valkotauluvideoita, jossa selitän nämä hyvinkin yksityiskohtaisesti. Mutta Netflixissä on hyvä dokkari, se on Little Big Farm. Se on söpö, joo. Joo. Siinä niin kuin se koko tarina on se, että Kaliforniassa tämmöinen tila, mikä joku entinen, se on kuitenkin täysin kuollut se maa. Ja tämmöinen intohimoinen pariskunta ostaa se ja rupeaa tekemään sitä. Ja joka vuosi, kun ne tekee jonkun jutun, niin sitten päätyy katastrofiin. Mutta se katastrofi seuraa siihen, että tulee joku tasapainottava juttu, joka korjaa sen. Ja sitten menikö siinä 7 vuotta, että se prosessi oli läpi, jolloin siitä tuli niinku todella niinku toimiva. Ja sitten jopa niin, että kun siellä oli jotain, kun se maa on niinku täysin kuiva ja sitten tulee yhtäkkiä kovat sateet, niin tulva tuhosi kaikki, vei niinku maat, paitsi niiltä, jotka oli niinku saanut sen maan jo kuntoon, että heille se oli vain hyvä, koska ne sai vesivarastot täyteen niin edespäin. Olisiko se niin kuin mahdollista, että ihmiskunta, tai sanotaan nyt suomalaiset, olisi sen verran tyhmä kansana, että ei osaa vaatia semmoista perusasiaa, että me tarvitaan joku niin kuin tyyliin niin kuin kylmän kesän aiheuttama pieni ongelma viljan tuotannossa ennen kuin me opitaan edes pyytämään, että varautukaa nyt vähän näihin. Suomi on viljanviljelyn kannalta niin ongelmallinen maa joka tapauksessa, koska me ollaan niin pohjoisessa. Meidän viljoissa kasvaa valtavasti homesieniä ja muuta, ja niitä joudutaan sitten torjumaan. Niin no joo, siis jos katsotaan jostain Euroopan näkökulmasta, jos olisin globaalihallinnossa päättävässä roolissa, niin todennäköisesti niin kun katsoisin Suomea sillain peräkylänä, että tuolla ei kannata viljellä, eikä täällä juuri asua. Kannattaa viljellä nurmea. Että se on parempi, niin kuin, että käytetään noin puhtaat vedet ja metsät ja katsotaan, mitä nuo ihmiset tekee. Niitä nyt on vaan 6 minuuttia. Antaa niitä löytää paikkansa. Suomessa kasvaa nurmi erinomaisesti. Niin, siis vielä pidemmälle vietynä pakotetaan ihmiset kasvukeskuksiin, tai siis survotaan ne betonilaatikoihin, jotta se luonto jää luonnontilaan ja se jätetään meille reserviksi, meille eliitille. Et laitetaan ihmiset... Jonne voi mennä tekemään metsäkylpemistä. Niin, juuri näin. Minkä takia, hei, Sakari, kaura on niin suosittua Suomessa viljellä? Minkä takia kaura on Suomessa suosittua viljellä? Niin, kaura kasvaa Suomessa ihan hyvin. Niin. Kaura on ravintokasvina
erinomainen. Siis no kelle se sopii, minä saan siitä verisen ripulin ja ukki, niin saa siitä anafylaktisen shokin. Mutta, joo. Mutta siis suurimman osan se sopii. Se sopii lehmien rehuksi. Ai joo, mutta se on erittäin proteiinipitoinen. Käsijoille, kanoille. Mä muistan semmoisen ajan, kun oli aikaisemmin. Mun mielestä kasveista ei voi puhua, että se on erittäin proteiinipitoinen. Muistan tämmöisen ajan kauden. Mistä verrataan? Niin. Eläinproteiiniin. Mutta viljakasveista. Joku vastaava semmoinen, että viljelijöiden ei kannattanut viljellä. Mm. Ja ei kannattanut korjata sitä pellosta, koska hinnat oli niin alhaalla, että kaura kannatti niin kuin polttaa pois tai jättää peltoon. Että tämmöinen ei sito kauakaan, joku olisiko parikymmentä vuotta. Mm. Hmm. No siis, niin puhuttiin hukkakaurasta. Joo. Ja pistettiin niin kuin maalla tuonne niin kuin pannun pesiin, että meidän ruoantuotanto. Samalla tavalla niin kuin nyt, mä näen nyt vähän isompia riskejä tässä niin kuin tämän hetken maatalouden todella. Mutta ei sotketa konseptia, että hukkakaura on oma kauralajinsa, joka on siis rikka kasvi. Joo, en puhu siitä. Mä tarkoitan kaurasta, mitä ei kannata. Kyllä, kun puhutaan hukkakaurasta, niin pitää tarkentaa, että pirullinen. Mä tosiaan tuotantolinjasta vielä. Tuumas on hukkakauraa kerännyt jonkin yhden. Mikä voi olla kenties jopa ratkaisu, mutta mennään siihen, mitä tällä hetkellä on. Eli Kesko ja S-ryhmä on valtavasti polkenut niitä hintoja. Ja sitten kun se menee kauppaan, niin he itse ottavat siitä aika ison siivun sitten. Joo, kyllä. Niin voisiko ratkaisu olla sitten se, että meillä nyt on ruoantuotanto, mitä sanoisin, että sieltä tuli, että on mahdollista, että ne ihmiset ostaisivat suoraan tilalliselta paljon enemmän, kun siinä on välikäsiä paljon vähemmän. Niin se ruoka ainakin menee niille, kun se joka tapauksessa ihmisten on pakko saada ruoan. Mä näkisin ton yhtään itse silleen, että ruokaketjut, ruokapiiri. Mutta nyt se tarvitaan se, että kuluttaja ottaa sen roolin, että ne näyttää näille isoille ketjuille, että me mennään hakemaan ruokamme suoraan, kun te tällä tavalla revitte välistä. Siis näinhän on näillä kotimaista ja kaikki muut näiden ketjujen nämä halpa merkit, niin ne kilpailuttaa silleen, että ne ostaa siltä, joka suostuu halvimmalla myymään. Mutta siis valiot ja tällaiset isommat ei tee niin. Se on hyvin jännä. Sen takia niiden tuotteet on vähän kalliimpia. Mutta eikö ne vähän niin kuin määrää kanssa, että mitä ne maksaa? No joo, mutta kyllä se näyttää siltä, että siellä niin kuin ne kaikkein edullisimmat niin ei kauhean niin kuin viljelijää suosivilla tavoilla ole. Et vaikka näyttää siltä, että Arlat, Valiot, niin niillä on jotenkin järkevämmät sopimukset suhteessa tuottajiin. Toinen, mistä mä haluaisin kysyä, sit mä en tiedä, onko meillä tässä paneelissa sillä tavalla asiaan. Ehkä te olette jotain lukenut. Niin, okei, ruoantuotanto, mutta sitten lämmitys tarvisi. No siinäkin nyt pientä semmoista, niin kuin, että nyt on energian hinnat nousussa. Ja osa ihmisistä on tänä talvena maksanut ihan julmettuja niin kuin sähkölaskuja. Ja jos tämän nyt katsoo ilmastollisesti, ollaan mahdollisesti menossa Suomessa kohti viileämpiä. Tämä energian hinta ei välttämättä laske. Että meidän tulevaisuus on sitä, että me varaudutaan korkeisiin lämmityskuluihin. Mikä maalämmösmättä? Ei periaatteessa. Meillä on maalämpöjä. Ei periaatteessa, mikä se on. Maksaa itsensä. Siis Tampereella on hyvä, oikein syvä kaivo, mikä vetää kokonaisia kerrostalokortteleita lämpöiseksi. Mutta se, niin, mielestä, se ei kaikki ole mahdollista. Ei se joka paikassa toimi, mutta kyllä se alasta ei voi kaivaa, kun vaan raha riittää. Joo, ja se tosiaan vaikuttaa se tontin koko ja sitten just, että kuinka moni. Se voi mennä vaikka niin, että sulla on rypäs kerrostalo ja just meidän taloyhtiössä on tai kuulun hallitukseen, niin siellä on selvitetty tätä juttua. Mutta jos sulla on rypäs vaikka kerrostalo ja niin joku niistä keksii ensimmäisenä tämän maalämmön, niin se saattaa niinku ikään kuin pölliä viereisten talojen maalämmön. Niin. Ja sitten sinne ei kannata enää rakentaa lisää. Aivan joo. Mutta kun se vaatii taloissa. Niin, no se riippuu tontin koosta. Ja maaperästä ja kuinka paljon kallioja. Miksei vihreät ja nämä, miksei he puhu siitä maalämmöstä? No, kyllähän siitä puhuttiin jossain vaiheessa. Mutta nyt he puhuu ainoastaan. Se ei ole niin. Mut Helsinki. Se ei ole uusi juttu. Mutta jos niin lähdetään nyt siitä, että puolueet eivät välttämättä ole niin kuin näissä asioissa niin kuin ratkaisuket keskeisellä linjalla, vaan ovat ehkä enemmänkin niin kuin lopparjensa niin kuin agendojen ohjaajia. Sitä näyttää. Et niin kuin näytelmäohjaajia, näin. Että mä lähtisin siitä, niin mitä tavallinen kansa voisi nyt niinku tehdä, kun meillä on tilanne, että meillä nousee lämmityskulut. Mutta tuossa vielä maalämmöstä, niin Helsingissä ilmeisesti tehtiin päätös siitä käsittääkseni, että
kerrostalot saa porata myöskin kaupungin alueelle, että saadaan joo. niin molempia. Joo, kyllä saa. Kyllä. Mutta just, että se ei aina ole pakosti taloudellisesti järkevää, vaikka se olisikin mahdollista. Ja siellä, missä on niinku, mitä syvemmällä peruskallio, niin sitä kalliimpaa se on. Että jos saa niinku peruskallio päällä, niin sit se on niinku edullisempaa, ei mitään ilmasta koskaan. Nyt kun Simo Ruoho täällä meillä paikan päällä ja sitten eilen sä kerroit tosi hienon tarinan maapallosta, että kuinka se osaa itsenäisesti viilentää, niin pystytkö sä katsojille kertoa kanssa? Joo, mä muistan tämän hienon keskustelun, joo. Näistä mekanismeista siis, kun mainittiin tuossa näitä kerroksia, että mitkä elää elämänsä ja suojaa meitä auringon liialliselta säteilyltä, niin siitä tuli meille eilen semmoista puhetta, että verrattiin niin kuin maapalloa niin kuin ihmiseen. Että mitä te teette, kun teillä tulee kylmä? Että pukeudutte enemmän. Niin maapallo osaa vetää niin kuin peittoa päälle. Eli kun merenpinta jäähtyy, niin maapallo vetää siihen jääpeitettä suojaamaan sitä olemassa olevaa lämpövarastoa, ettei se haihdu liikaa. Ja vastaavasti työntämään sitä jääpeitettä pois sitten, kun tulee lämpimiä jaksoja. Ja näistähän on niin kuin historiassa esimerkkejä, että nyt tällä lämpökaudella on paljastunut jään alta siellä kasvaneita metsiä, missä on tietysti ollut bakteeritoimintaa, joka on jäänyt sinne jään alle jumiin hapettomiin olosuhteisiin. Ja sit on pilvipeitä. Mutta sitten meillä tuli tämä juttu, että samalla tavalla kuin me urheillaan, niin meillä tulee hikipintaan, niin maapallo, kun se lämpenee, niin se alkaa haihduttaa enemmän. Ja sitten se puhdistaa itsestään niinku epäpuhtauksia, kun meillä tulee niinku finnejä, niin maapallo pärskäyttää vähän isompia tulivuoripurkauksia, että se niinku putsaa. Ja samalla nämä kaikki vuorovaikuttaa niinku keskenään, että se on uskomaton elämä organismi, ja me ollaan siinä pinnassa, tämmöisen niin kuin ison elävän organismin pinnassa niin kuin jotain kirppuja, joiden pitäisi niin kuin elää tämän isomman elävän organismin kanssa niin kuin semmoisessa tasapainossa, että me ymmärretään, että se antaa meille kaiken. Ja meidän tehtävä on huolehtia sen pinnasta. Ollaan loisia tavallaan. Loisia, mutta työntekijöitä. Tämä on nyt sitä Greenpeace. Mä haastan nyt sitä ihmisvastaisuutta. Mutta se ei ole loisia. Meillä on symbioottinen järjestelmä. Mä näkisin sen sillä tavalla, että me saamme. Ja mitä enemmän me annamme, sitä enemmän me saamme. Eli nyt kun me ruvettaisiin oikeasti välittämään niin kuin ympäristöstä ja luonnosta ja meidän tämän niin kuin lähiympäristön puhtaudesta ja toimivuudesta ja maaperän hiilestä ja kaikesta, mitä enemmän me annamme tälle maapallolle, niin sitä enemmän se antaa meille takaisin. Että se olisi niin kuin se peruslähtökohta. Silloin myös terve symbioosi. Koska loinenkaan ei ole niin kuin huono asia. Siis myöskin ei. Emo, siis, tai mikä se on se, jos se loinen elää, niin se tarvitsee niitä loisia. Niin, esimerkiksi kalamaailmassa on tämmöisiä, että pikkukalat puhdistaa isompaa. Ja se ei ole loinen, se on symbioottinen. No, mutta siis loisen määritelmä on se, että se on yksipuolinen suhde. Se on se emme ole loisia. Olemme osa tätä biosfääriä. Mutta totta kai siis loisilla on osa siis evolutiivista kehityskulkua välttämättömänä osana, koska se on no pain, no gain, näin se on. Loiset työntävät, siis bakteerit, virukset, ne on tavallaan loisia. Yksi, ne työntää evolutiivista kehitystä eteenpäin. Mutta kyllä tarvitaan bakteereita. Tarvitaan niitä negatiivisia bakteereita, jotka on loisia, koska se kehittää. Ja jostain loisbakteerista voi kehittyä pitkän ajan kuluessa vaikka jotain muuta, vaikka mitokondria. Niin. Joo, meinasin tuohon vielä, että yksi näistä mekanismeista, mitä maapallolla on, että tämä on tietyllä tavalla myös semmoinen hengittävä organismi, että kun meillä puhutaan tämmöisestä asiasta kuin kasvihuoneilmiö, hyvä ensin kertoa, että se on pitkälti tämän latentin lämmönsiirron ohjaama, eli kuinka voimakas on kasvihuoneilmiö riippuu siitä, kuinka voimakkaasti maapallo meristänsä antaa lämpöä, kuinka se lämpö sitten tiivistyessään vapautuu pilviin ja kuinka ne pilvet säteiltä ja sitä lämpöä sitten alas ja ylös. Eli se kasvihuoneilmiön muuttavin tekijä on tämä latentti lämmönsiirto, minkä ilmastomallit aliarvioi. Mutta nyt sitten tämä, että mitä tapahtuu, kun maapallo lämpiää, niin meillä ei ole kattoa tällä kasvihuoneella, vaan meillä on ilmakehä, joka pääsee kasvamaan. Eli lämmönsiirto ylöspäin lisääntyy. Napojen ja päivän tasan välillä vähenee, eli maapallo niin kuin hengittää ulos.
Ja sitten kun mennään noihin Milankovitseihin, mistä meillä oli lives vähän puhetta, niin tässä vaiheessa maapallo on semmoisessa asennossa ja tilassa, etelänappa on kallistunut aurinkoa päin, eteläisen pallonpuoliskon meret on lähempänä aurinkoa kesäisin, kun sinne paistaa. Eli maapallo on niin sanotus lämmön keruutilas, mitä voisi verrata tilanteeseen, että nyt meidän pannuhuoneessa on se vaihe, milloin me laitetaan puita pesään, että vesivaraa ja täyttyy. Eli meillä on myös tämmöinen pidempi, hyvin pitkä vaihe tässä. Meidän ilmastojärjestelmät olisi hyvin, hyvin erilaiset, mikäli maapallo olisi toisinpäin, eli mikäli pohjoisella pallonpuoliskolla olisi enemmän vettä. Juu. Ja sitten se niin kuin keräisi. Se olisi. Nämä on just, näette, miten niin kuin maapallo on se, että miten mantereet ja meret sijoittuu täällä, niin sillä on valtava merkitys ilmastojärjestelmä. On siis tämän päivän mannerlaatta-asetelmassa ja näissä planetaarisissa kiertokuluissa, niin kuin me voitaisiin niin kuin nähdä tämä kokonaisuus sillä tavalla, että puoli maapallo on tyyntämerta, joka on meidän lämpökeskus, eli lämmönvaraaja, joka vastaanottaa lämmön. Pohjoinen pallonpuolisko on täynnä mantereita, joka on se hengityskeskus, missä tapahtuu hirveä määrä sitä muutosta ja vapautumista vaihtelua. Eli se semmoinen, mikä määrittää globaalin ilmakehän keskilämpötilaa. Katsokaa se joskus muuten ihan kuva maapallosta, niin kuin silleen, että pyörität maapalloa, että katsotte Tyynemeren. Se on pelkkää sinistä. Se on valtava. Tämä on oikeasti vesipallo. Ihan vesiplaneetta. Eikä pelkästään ulkokuoresta. Niin, vaan sisällä. Sitten kun mennään sinne alle, niin magma tulivuoren purkauksista on 60-90% vettä. Ja siellä on vesikerros, jossa on enemmän vettä kuin valtameressä. Oliko vesiplaneetta Boris Winterhalterin luento? Muistakaa, menkää katsomaan Ilmastosi 2020. YouTubesta löytyy kaikki luennot. Siellä on hauskoja luentoja. Mielenkiintoisia. Niitä on aika vähän katsottu. Mä katson noin kaikki jo kaksi kertaa. Katsot uudestaan. Ville, mulla olisi vielä ehkä yksi kysymys. Sulla on kokemusta vähän tästä niin kuin journalismista, että sä varmaan oot sen verran sen kanssa tehnyt töitä, että sä osaat katsoa sitä vähän kokonaisemmasta näkökulmasta. Niin, miten se on muuttunut tämä kenttä, kun meillä ei ole nyt enää tämmöisiä karpollaan asiaa, kriittisiä kyselyitä, sitten meillä ei ole enää niin kuin tämmöistä varsinaista objektiivista tutkivaa journalismia, vaan enemmän tämmöistä kiireistä käännöstyötä, niin kuin paljon tämä, niin kuin tämä kiire ja muu tämmöinen kehitys journalismissa heikentää sitä, että ihmiset saa oikeaa tietoa? Todella paljon. Todella paljon. Miten tässä ilmastoaiheessa? En ehkä osaa mennä niin pieneen osa-alueeseen, mutta mä otan niin kuin henkilökohtaisesti, mitä mä oon itse nähnyt, kun mä olin siellä aamu-tv:ssä, niin munkin aikana jo, mä olin noin 10 vuotta aamu-tv:n palveluksessa, niin munkin aikana vähennettiin työvoimavuoroja, että siellä oli esimerkiksi toimittajina, oliko siellä kotimaan toimittaja, ulkomaan toimittaja ja sitten ankkuri ja uutispäällikkö, jotka teki 4 pekkaan sitä uutistuotantoa. Ja sitten minä ohjaajana otin sitten heitä vastaan olevia asioita ja sitten laitoin sitten ulos telkkariin. Tästä ryhmästä hävisi niin sanotusti toimittajat, eli ensin oli kotimaan ja ulkomaan. Nyt tuli ainoastaan yksi, joka teki kaiken siinä ajassa, mutta sama työmäärä jäi. Eli sieltä tulee ulkomaalta, Reutersilta ja muulta, jotka se pitää tehdä käännöstöitä, se tekee ulkomaan. Plus sitten se kotimaan tuotanto katsoo nopeasti olevia sähkeitä, mitä tulee. Ja nämä pitää sitten julkaista kaikki. Niin, eikö siinä kyllä lähdekriittisyydellä ja paljon aikaa? Ei, että kyllähän se näkyy siinä tuotoksessa, että ei sitä tule tarkistettua. Että, niin. Eli kun mä tuossa aikaisemmin niin peräänkuulutin sitä, että journalismit lähtisivät siitä, että ne tutustuu termien merkitykseen ja on lähdekriittisiä ja katsoo, mitä siellä on, niillä ei ole aikaa. Nyt mä ymmärrän. Ei ole. Miten tämä tilanne niin kuin sun mielestä voitaisiin journalismissa korjata? No, se on tosi pitkäaikainen prosessi, jos miettii sitä, että toimittajien kokonainen mielikuva siitä, kuinka sä näet. Ja jokaisella toimittajalla ikävä kyllä sinänsä on oma näkökulma. Ja kun se lähestyy johonkin asiaan, niin se ajattelee itse omasta lähtökohdasta, mikä voisi olla semmoinen juttu ja miltä kantilta hän sitä katsoo. Ei ole enää sitä, että katsotaan joka puolelta, vaan se, miten hän itse näkee sen maailmankuvan, mikä on kasvanut. Ja sitten hän kertoo sen
ja mitä nyt on toivotettu vihreiden liikettä, että hän tekee hyvän työn tästä, että tuosta on nyt puhuttu paljon ja asiapoliitikot vie ja kaikki päättäjät. Mä teen kanssa vähän saman tyylisen jutun ja mun esimies tykkää. Se on tosi pitkäaikainen, miten se olisi muutettu. Näinkö tämä Simonkin haastattelija oli silloin ohjeistettu, että leikkaa se vastaamaan omaa ihannettasi? Se on Sakari viittaa tähän Mothasta. No, se onneksi eteni JSN langettavaan Ylelle. Mutta ei tullut mitään sakkoinille. Mä odotan mielenkiinnolla, kun mä oon vähän sillä tavalla, että mä en ota sitä henkilökohtaisesti, mutta mä odotan mielenkiinnolla, että onko Ylellä niin kuin pokkaa jossain vaiheessa vielä mun elin aikana julkaista se oikaisu. Vaikka sitten, kun mä täytän 60, näenkö mä siellä oikeasti ensimmäisenä mainintana, kun samassa näkyvyydessä kuin se virhe, niin silloin tehtiin näin, oltiin vähän tässä ja tässä, rehellisesti sanoin, me tehtiin tämmöinen moka tästä ja tästä syystä, ja tämä kaveri ja tämä yhdistys siitä vähän kärsi, että ne sanoisi sen ääneen ihan rehellisesti. Sehän oli siis rikos, että se olisi, pitäisi olla niinku rikos. Ja, mutta se, niinku se tie, jos se vaan se tie ratkaista asioita, on se, että siellä on ihmisiä, jotka on ihan fiksuja, joissa on varmasti puolia, mitä mäkin kunnioitan, toimittajan joukossa, päätoimittajan joukossa, muuta. Mutta se, että se siemen siitä, että me voidaan hoitaa asiat oikein, niin se kasvaa aina ihmisen sisältä päin. Ei siinä, että joku syyttää sitä oikeudessa. Ei, mutta siis mä ihmettelen, että joku yleinen syyttäjä ei ole puuttunut. Mä ymmärrän, että ei puutu, no, mutta en mä hakenut sitä mihinkään oikeudelle. Mutta se pitäisi olla. Jos se tulee julkisesti tuollainen asia, niin eihän sun tarvitse nostaa sitä syytettä, vaan yleisen syyttäjän pitäisi puuttua siihen, jotta se ei toistuisi. Koska se on, niin kuin, se on jo mittakaavalta. Se niin se valehdellaan ja määristellään totuutta loputtomasti. Koominen tilanne siinä mielessä, mäkin maksan sen niin kuin kyseisen haastattelijan palkan itse. Se on niin kuin kansan verorahoilla maksettu, että eihän tämmöistä tilat saisi olla mitään. Mutta on ihan niin kuin Neuvostoliitto, Itä-Saksa meininkiä. Ja pahinta siinä on, kun se on kuitenkin Suomen virallinen niin kuin tieto. Kanava. Että se voi toimia niin kuin jossain. Se, mitä me keskusteltiin, siis tämänkin toimittajan kanssa me keskusteltiin, niin mä niin kuin huomasin kyllä siinä lähetyksen jälkeen keskustelussa, että hän on yleistoimittaja. Hän ei tiedä, mitä ilmastonmuutos tieteessä tarkoittaa. Hän kuitenkin haastattelee siitä aiheesta, eli täysin niin kuin liian vähäisin lähtöperustein. Täysin pähkähullu. Sanotaan niin kuin ulkona aiheesta, mistä on tarkoitus tehdä juttu. Ja johtaa virheeseen, ja sitten sitä yritetään korjata jollain, en tiedä, onko se korjausta mitä, leikkaa liimaa, mikä ei toimi, mikä vääristää. Mutta se, niinku se lähtökohta on siitä, että mä peräänkuulutan sitä, että journalismi korjaantuu. Mä otan tuossa kiinni, ja ylipäätään mä en ole törmännyt pahimpaan journalistirikkomukseen, mitä mä tiedän. Tuo sun tapas on kaikista röyhkein, kaikista pahin. Mitä voi olla. Eli eikö se mennyt suurin piirtein niin, että sun annettiin kysymyksiä ja sä vastasit 4 eri kysymykseen. Ensimmäinen kysymys annettiin sellaisena, kun toimittaja kysyi sinulta, ja sitten se vastaus tuli 3 eri muusta kysymyksestä, mitä se oli aikaisemmin tai myöhemmin sitten sulle. Joo, ja ei siis kokonaisena virkkeenä edes, vaan niin kuin jopa virke oli koostettu niin kuin 2 eri kysymyksen lauseista. Joo, niin kuin uskomatonta leikkaamista. Vaatii jo taitoakin. Vaatii jo jotain taitoakin jo leikkaamista. Mutta sä oot, Simo, kauhean tavallaan sellainen jotenkin anteeksiasta vain, joo, kyllä. Mutta toivon, että tämä mun kokemus menee niin kuin journalismin opiskelijoille materiaaliksi, että sillä opetetaan tuleville toimittajille, että näin ei toimittaja toimi. Ja itselläni mulla on vaan sillä, että okei, ottakaa aikanne. Voi olla, että joudutte nieleskelemaan hetken, että ehkä mä ehdin täyttää 60 ennen kuin tämä oikaisu tulee, mutta se tulee. Mutta se, että jotkut on niin sekaisin, että ne tekee noin. Ja sehän oli täysin ennakkoasenteella tehty. Se oli täysin suunniteltu koko jakso. Silloin, jos se oli tehty täysin ennakkoasenteella ja suunnitellusti ja näin, niin silloin sieltä ei tule oikaisua. Kyllä se näytti sillä, että se on täysin suunniteltu. Sitten se langettavan päätökseen, missä sitten tuli se, että ne joutu antamaan jonkunlaisen oikaisun, joka tuli sitten seuraavassa lähetyksessä. Mutta ei se ollut oikaisu, se oli vain maininta virheestä. Joo, se oli maininta. Mutta mä menen siihen tilanteeseen, että mä juttelin Jouko Jokisen kanssa, joka oli
tai onkin edelleen ja oli siihen aikaan myös päätoimittajana. Ja hän sitten sanoi, että siinä langettavassa päätöksessä, kun tuli se kysely, niin yksi henkilö oli niin sanotusti kaikki muuta vastaan. Kaikki muut sanoivat, että joo, että tässä on toimittu väärin. Niin jokin itse sanoi siihen, että hän ihmettelee, että miksi se yksikään tai yksi ihminen oli eri mieltä, koska sehän on täysin selvä tapaus itse myöntää. No en mä tiedä, mulle vastineessahan kyllä sanoi, että tässä ei ole tehty mitään. Puhutaan toisille toista ja toiselle toista kykyä. Tässä ei ehkä päteisi, mitä Henkka sanoi tuossa jossain vaiheessa, että tarkoitus pyytää keinon. Eiköhän siinä julkisessakin vastauksessa, niin eihän Jouko ottanut mitään niinku kantaa siitä. Tai siis hän sanoi, ei nähnyt mitään tarkoittaa. Koska jos minä otan nyt syyn niskoilleni ja minä myönnän virheen, niin se voi vahingoittaa sitä meidän missiota. Se voi vahingoittaa meidän uskontoa. Ja se voi tahrata uskontomme nimen ja se ei käy. Joo, siis tämä just mun mielestä oikeasen mattomuus paljastaa sen, että kyseessä on takana agenda. Eikä mikään moka. Kyllä se agendalliset aika haiskahtaa. Mietin koko ajan sitä, niin kuin, että kun meillä on ravitsemussuositukset on päälaellaan, ilmastokeskustelu on päälaellaan, niin kuin, lähes kaikki on maailmassa päälaellaan tällä hetkellä. Lääketeollisuus, lääketiede. Vai tällä hetkellä vai ollut jo pitkään? No, mutta nyt tällä hetkellä enemmän. Ilmastonmuutosta sanoisin, todennäköisenä pitäviä ihmisiä pidetään ilmastodenialisteina. Tämä on niin kuin, että voiko tämä kaikki olla sattumaa, vai onko se just se agenda? Mä luulen, että sekä että. Maailma on aina täynnä niitä mulkkuja, joita tietyt nimittäin eliitiksi, jotka pyrkii valtaan. Ja valistus on mun nähdäkseni ainoa keino, millä niin kuin, riittävästi niin kuin porukka, kun on hereillä valistunutta, niin se pystyy pitämään vallan sellaisena, että se on niin kuin... Mähän läpikävin vähän saman jutun Suomen Kuvalehden kanssa. Eli he teki artikkelin, mä en muista miten se oli otsikoitu, mutta se käsitteli historiaa, vaihtoehtoista historiaa tai jotain vastaavaa. Siinä käytiin läpi niin, koska virallinen historia on täsmälleen oikein. Kyllä, ja niin siinä todettiin myöskin. Ja siinä käytiin läpi sitten suomalaista tuotantoa vaihtoehto historiasta ja he olivat poimineet mun kanavan sinne ja erehtyivät esittämään minut ilmastodenialistina siinä. Ja sitten kävin päätoimittajan kanssa, oltaisiko me kirjoitettu joku 4 kertaa toisillemme. He ei myöntäneet ensin tehneensä mitään virhettä. Mä lähetin kaikista mun videoista sekunnilleen sen pätkän, missä mä annan ilmi, että ihmisellä on varmastikin jokin osuus tässä näin muutoksessa. En todellakaan ole denialisti. Ja sitten onneksi kävi niin, lopuksi siellä. Loppuortti, mutta kaikki. No, sieltä löytyy. Mutta tuo kuva tuonne suuntaan. Joo, jatkuu. Niin, kävi niin onnellisesti sitten, että kun viimeisessä sähköpostissa kirjoitin, että mikäli ei oikaisua tulee nyt lähiaikoina, niin sitten tulee ISN kehiin. Ja sitten he oikas sen. Ekalla kerralla se ei mennyt ihan putkeen. Se oli väärin oikaistu. Mä muistan. Joo. Ja sitten mä kirjoitin uudestaan, että me vielä sovittiin. Hän kysyi multa päätoimittaja, että miten sinä haluat, että tämä oikaista. Ja sitten me rakennettiin lause, millä se tehdään. Se lause ei tullut siihen. Eikä. Oikeastaan. Joo. Mut sit siitä tehtiin toinen oikaisu. Tämä on tää luottamusta journalismi, jos tollanen. Tässä on tää lause. Muutetaan se pikkuista. Mut se on nyt oikeasta. Okei, mut siis journalismi on niinku työvoimapulassa ja sitten lisäksi pitäisi olla erilaisia näistä päätellen jonkunnäköisen agendan alla. Eli nyt me tarvittaisiin nyt sit niinku medioita, jotka katsoo täysin toisesta näkökulmasta sillä tavalla, että ihmisillä on edelleen mahdollisuus muodostaa käsityksensä tämän maailman todellisuudesta, koska jos me katsotaan vain jotain näkökulmaa, jonkun toimittajan mielipidettä, jotain meidän, ei me saada sitä. Mistä me löydettäisiin sellainen media? Mä mietin samaa. Mut hei, toi, kun Sakari mainitsi, niin tämän, että kun kaikki on niin ihan sekaisin, niin mä oon sitä mieltä kyllä, että kaikki on ollut aina ihan sekaisin, mutta nyt vasta niin kuin me yhä suurempi joukko on avannut silmänsä ja näkee, että tässä on niin kuin mitään järkeä tässä koko touhussa. Jos käännät asiat ylös alasin, niin saat aika lähelle sitä totuutta.
Et se on niinku lähempänä totuutta kuin se, mitä meille kerrotaan. Ei ennen kuin 80-luvulla tulleet virallisia ravitsemussuosituksia. Ei ravitsemussuosituksia ollut näin sekaisin ollenkaan. Niin silloin, kyllä silloin 1900-luvun alkupuolella, sanotaan 1930, oli vielä täysin niin kuin julkisesti tiedossa, että hiilihydraatit lihottavat. Siinä neuvottiin ihmisiä julkisesti yleisesti. Kuten kaikki kotiäidit, kuten kaikki kotirouvat tietävät, hiilihydraatit ovat lihottavia. Näin luki monissa niin kuin, keittokirjoissa. Joo, kyllä. Ja kun 70-luvulla tuli sanoa, niin niin, karpaaminen, tuli 70-luvulla Atkinsin dietti nimellä, niin sitä he pidettiin silloin niin kuin ihan siis salaliittoteoriana, että ei tämmöistä tämä voi niin kuin toimia. Että. Hyvänen aika, koska siis jos syödään rasvaa, niin tämähän on rasvaa. Ja jos syödään hiuksia, niin tulee hiuksia. Hiukset koska niin siis meidän elimistö vaan toimii. Siinä on hienoinen totuus, mutta se on noin. Joo, hei, siis kun puhutaan tästä, että ihmiset on ruvennut näkemään asiat toisella tavalla, niin itse asiassa sulle Henkka kysymys, että missä vaiheessa sä oot kokenut, että sä oot ruvennut niin kuin ajattelemaan itsenäisesti, että sulla ei enää uppo nämä yleiset totuudet? No mun ensimmäisiä tämmöisiä kokemuksia, mä muistan siis, mä oon ollut ihan pikkunen lapsi ja mun äiti on siis uskonnonlehtori, ja ei niin, että meidän perhe koskaan olisi ollut mitenkään superkristillinen tai uskonnollinen, mutta se on ollut niin kuin läsnä. Että, ja sitten lapsena mulle on kerrottu, että on olemassa tällainen olento kuin Jumala, ja näin, ja se auttaa, kun laittaa kädet ristiin ja lähettää sille telepaattisia viestejä. Niin sitten joku mun, mä olin, olisiko Legoista rakentanut joku auton, ja se hävisi, ja sitten mä laitoin kädet ristiin, ja lähetin telepaattisen viestin mielikuvitusolennolle, ja simsalabin mä löysinkin sitten. Sitten mä tajusin katsoa sinne sohvan alle, että sieltä se mun leluauto löytyy. Ja tämä oli mulle tämmöinen niin kuin pienelle lapselle todiste siitä, että tämä on totta. Mutta sitten mä olin kirkon kerhossa, vastaan siis päiväkotia, niin siellä kun mä rupesin esittämään näille tarhatädeille tai siis kerhotädeille kysymyksiä, niin ne ei niin kuin osannut vastata mun kysymyksiin. Ja koko ajan enemmän ja enemmän, kun mun mielenkiinto ja curiosity, mikä se on suomeksi, siis uteliaisuus kasvoi, niin sitä niin kuin selvemmäksi kävi semmoinen niin kuin seinä. Että tässä on nyt seinä, tietämyksen seinä, mistä sinä et pääse läpi. Ja se niin kuin sai koko ajan enemmän ja enemmän kyseenalaistamaan sitä, että onko tämä nyt totta, että miksi nämä ihmiset uskoo tollaisen olentoon, kun eihän siitä oikeasti ole mitään todisteita. Ja mä muistan, että mulla on ollut tällaisia jo ihan siis pienenä lapsena tällaisia ajatuksia. Mutta sitten hyvin kulminoituu sit myöhempänä aikana esimerkiksi moneen kirjaan, mä oon siis myöskin lapsesta asti tykännyt skifistä, niin yksi tämmöinen kirja, mikä todella herätti mua ajattelemaan, onko se Robert Wilsonin ja ketä sitä kirjoitti, oliko sitä kaksi tyyppiä kirjoittanut, en enää tarkkaan muista, mutta sellainen kuin The Illuminatus Trilogia. Ja se on tämmöinen hyvinkin LSD hapoissa kirjoitetulta vaikuttava ajassa pomppiva skifi sekamelska, jossa on paljon hyvin mielenkiintoista niin poliittista teoriaa ja tällaisia ajatuksia, kuten vaikka, että kommunikaatio on mahdollista vain kahden tasavertaisen osapuolen välillä. Että jos siinä on jotain niin kuin valtahierarkiaa, niin sitten se kommunikaatio on aina vääristynyttä. Että jos sulla on ylempiarvoinen ja alamainen, niin se alamainen aina kertoo asiat vähän vinksalleen sinne ylemmälle portaalle, joko sen takia, että se pelkää rangaistusta tai että se haluaa palkkion tai palkinnon. Kaikki tällaiset ajatukset johti mut sitten niinku myös tämmöisen poliittiseen heräämiseen, ja sitten nämä VTC-iskuilla oli suuri merkitys kanssa, se sai niin kuin etsimään tietoa itse, ja kaikki tällaista niin kuin pikkuhiljaa ajanut sellaiseen ajatukseen, että vaikka näin, että periaatteessa mikä tahansa uutisen sä näet, mistä tahansa aiheesta, ja sulle sanotaan, että asia on nyt näin, ja sitten sä hyvin lyhyellä nettietsiskelyllä löydätkin ihan virallista tietoa siitä, että asia ei ole näin, vaan asia on noin.
Että kaikki on just niinku päälaillaan. Silleen, että esimerkkinä vaikka, kun sä menet ilmastonmuutoksesta, kun puhutaan silleen, että yleisesti sanotaan, että no, Ilmatieteen laitoksella nettisivuillakin lukee, että sään ääriilmiöt tulevat lisääntymään. Ja sitten kun sä katsot heidän omia tilastojaan, vaikka myrskyjen määrästä tai tuulesta tai tällaiset näin, ja sitten kun se trendi osoittaa alaspäin, ja silleen, että miten he voivat tässä tekstissä sanoa, että ne tulevat niin kuin varmuudella lisääntymään, mutta sitten täällä on tilasto, joka näyttää, että se trendi on laskeva. Ja niin kuin kaikissa asioissa, sit koronahommissa silleen, että ihmiset niin kuin pelätkää, karmea pandemia on nyt valloillaan, ja sitten sä menet tilastokeskuksen sivuille katsomaan sieltä, että hetkinen, 597. Niin, ja se on vielä paisuteltu numero. Nämä numerot, mitä meillä on, niin on paisuteltu, ja eihän ne pidä edes paikkaansa. Ne on tilastoitu hyvin epämääräisesti. Joo, ne on tilastettu. Joo, jostain kumman syystä juuri tässä. Eikö ne tarkistettu? Ne on jälkikäteen tarkistettu. Tämä on siis se jälkikäteen tarkistettu. Paisuteltu numero ilmoitettiin 1800, ja tuota sitten kun tilastokeskus ilmoitti kuoleman syyt vuotta myöhemmin, niin se oli 15. Just näin. Ja jopa ne paisutellut numerot ei riitä. Ei, pandemian määritelmään. Mutta pandemian määritelmä vaihdettiin niin vuonna 2014. Just niin, se johti siihen, että sen ei enää tarvitsekaan. Esimerkiksi niin. Niin tämä influenssakausi 2000, olikohan se 2012? 2016 oli niin aika paha influenssakausi. Mun mielestä joskus viime vuosi, kun mä alusin joskus, niin 3 kertaa enemmän taisi huiskasta ihmisiä menee. Niin. Eli se oli pahempi pandemia. Ja sitä pidettiin sen silloisen määritelmän mukaan lievänä pandemian. Ja se tappoi 3 kertaa enemmän. Niin. Niin sitten kun rupesi lukemaan tällaisia juttuja, niin siis se on aina silleen, että miten ikinä valtamediassa sanotaan joku asia. No ei nyt aina, mutta hyvin usein se on niin, että miten se asia esitellään valtamediassa, niin sitten kun sä otat siitä hiukan selvää, niin totuus onkin itse asiassa päinvastainen tai hiukan toisenlainen tai aika paljon toisenlainen kuin mitä se on esitetty. Propaganda toimii silleen, että siellä on valtaosa paskaa ja sitten siellä on joku 10-15% totta, koska silloin se hämmentää ihmisiä. Se on ihan... Mutta se on ollut graduaalinen tämä mun alkuperäinen kysymyksen vastaus, että se on ollut niin pikkuhiljaa. Siis... Ilmastopropaganda toimii ihan vähän toisella tavalla, koska siinä on semmoinen juttu, että kun se kuitenkin on, siellä takana on tieteellisiä tuloksia, niin ilmastopropaganda toimii sillä tavalla, että jätetään mainitsematta semmoiset tulokset, jotka eivät tue agendaa, ja kirsikan poimitaan ne, mitkä tukee, ja jätetään kertomatta, millaisia epävarmuuksia tai oletuksia niihin liittyy. Otetaan pelkästään se, jos sanan jälkeen oleva lauseen pätkä. Niin kuin esimerkiksi ihminen on vähintään 50% syypää ilmastolämpiämiseen. Ja tämä on palanen semmoista tieteellistä johtopäätöstä, jossa mainitaan, mikäli ilmastomallit toimivat. Ja niistä lasketun attribuution perusteella ihminen on yli 50% syyllinen. Paitsi. Eli jätetään tämä vaan pois, että mikäli ilmastomallit toimivat. Eikä varsinkaan kerrota sitä, miten ne ilmastomallit toimivat. Eli on kaksi tapaa valehdella. Kertoa epätosi tai jättää jotain. Mutta toi Henkka vielä toi sun. Ja sitten kun tilastot, mitä ilmastotiedä pitkälti on, niin jättää hirveän paljon väitä harhaan johtamiselle. Mutta vielä tuosta sun tarinasta, niin tämähän oikeastaan on just se juttu, että jos sä uskallat ruveta itse selvittämään asioita, niin hyvin nopeasti sä havaitset sen totuuden. Ja kysymys ei ole siitä, että sulla on yksi lähde, joka on jotain valemediaa. Totta kai sä käytät järkeä ja katsot eri paikkoihin, mutta kun sä systemaattisesti näet, että se totuus onkin ihan toinen kuin mitä sulle kerrotaan, niin totta kai se rupeaa tajumaan, että tämä ei ole kaikki kohdalla. Ja uskon, että tulee kaikki... uudestaan sama ilmiö. Nyt tässä on se, että siis se, miksi on tämä leimaamiskulttuuri, on se, että sillä yritetään pelotella ihmisiä ja sosiaalisesti painostaa, että he ei uskalla lähteä edes ottaa selvää niistä asioista, koska heidät tai leimataan. Vaikka saat selville, niin on ainakin hiljaa siitä. Että jos nyt Hesarin uutisotsikko kertoo, että Tuvalu hukkuu, ja samaan aikaan Nature kertoo, että Tuvalun pinta-ala kasvaa ja ne käyttää eri yksikköä. Sä nyt päätät, uskoksi sä Hesaria vai uskoksi sä Tiedelehteen, mutta se, että jos sä meet sanomaan,
että Hesari kusettaa, niin siinä vaiheessa sä oot ilmestynyt. Joo, mulla on Henkalle kysymys siis tuohon leimaamisen kanssa, kun mä itse olen todella tarkkaan nyt seurannut tätä korona-uutisointia ja valtamedian plus sen ulkopuolista ja katsonut tilastoja ja näitä asiantuntijoita seurannut, niin mä ihmettelen, että tämä musiikkiala ja ylipäätään kulttuuriala ei ole herännyt. Ja mikä siinä on? Pelkääkö sitä leimaamista vai mikä siinä taustalla? Kulttuuriala on tietynlainen vasemmistoporukka, joka mun mielestä nähdäkseni on sellaista vasemmistoa, joka niin kuin ei tykkää, tai he ostaa näitä niin kuin hyvesignaloinnin tarinoita helposti. Mä olen entinen itseni vasemmistolaiseksi mieltänyt, että siihen liittyy tiettyjä persoonallisuuden piirteet ja empatia ja tällaista. Ja siinä käytetään heidän sellaista, sitä hyvääkin empatiaa ja tällaista, käytetään hyväkseen. Heitä käytetään kai sä hyväksi. Kuulut meihin hyviksiin. Niin, kaikkea sellaista. Sit, jos sä kuulut, niin sun täytyy käyttäytyä näin ja ajatella asioista näin. Ja jos sä ajattelet noin, niin sä olet pahes. Mutta joo, siis minäkin olen todella, todella, todella syvästi ihmeissäni. Että miksi? Toi muuten, joo, kun mä mietin vaikka sitä niin kuin, tulorakennetta ja niin kuin, kaikkea tällaisia niin kuin, asioita, mitkä vaikuttaa, niin viihdeteollisuus on tosi paljon semmoista niin kuin mainepeliä. Silleen, että jos sulla on hyvä maine, niin sitten se näkyy sun tilipussissa. Jos sulla on huono maine, niin sitten se näkyy myös sun tilipussissa negatiivisesti. Niin mä veikkaan, että tosi monet ihmiset pelkää toimeentulonsa puolesta. Ja sitten koska ei ole mitään semmoista irtisanomissuojaa tai mitään semmoista, ja sosiaaliturvat ja kaikki tällaista on huomattavasti heikompia kuin palkansaajilla, kun suurin osa muusikoista on itsenäisiä yrittäjiä. Niin et sä voi, jos esimerkiksi vaikka sut irtisanotaan väärin perustein, että sä oot möläyttänyt jotain ja sut irtisanotaan väärin perustein sun duunista, että se sun möläytys ei ole niinku liittynyt siihen sun duuniin mitenkään, näin, niin sulla ei voida irtisanoa sieltä sun duunista. Mutta sitten jos sä oot muusikko ja sä möläytät jotain tai sanot jotain, joka on niinku valtavirran vastaista, niin sit voi olla, että sua ei enää oteta keikalle jonnekin. Ja sä et voi valittaa siitä mihinkään. Sä et voi haastaa oikeuteen baaria, että miksi ette ottanut mua keikalle. Ei niitä ole pakko. Mutta ne voi valita sinne sellaisen tyypin, joka vaikka kannattaakin vaikka Sauli Niinistöä, pakkorokotuksia. Ne voi ottaa mieluummin sinne sellaisen tyypin, joka ei niinku jolla ei ole julkisesti poliittisia mielipiteitä. Mutta on jännä siinä mielessä, että mun nuoruudessa siis punk oli se kanava, millä protestoitiin. Mun nuoruudessa rap oli se kanava, millä protestoitiin. Ja nyt kun mä katson suomirappia, mä oon silleen, että kukaan vittu protestoi mitään. Joo. Se on ihan aivan ihmeessä. Niin kaikki puhuu niiden tunteista ja ne ei niinku protestoi mitään. Ja sit yksi, miksi mä itse rakastuin hip-hop-kulttuuriin, on nimenomaan se kapina. Joo. Se kapinallisuus. Joo. Ja se puuttuu kokonaan. Ja tänä päivänä, jos katsoo niitä punk-biisien sanotuksia, ne on vieläkin välineä. Siis, ne olisi sopinut esimerkiksi koronajuttu ihan loistavasti, jotkut biisit siis. Mutta koska muusikot pelkää, ja siis se kriisi, tai siis se shokki oli niin valtava muusikoille, se, että duuni loppuu siis seinään, että valtio kieltää sinua käytännössä tekemästä töitä. Joo. Niin se shokki oli niin valtava, että sitten kun tuotiin, ja siis silleen psykologinen sodankäynti tapahtuu, että sulta vedetään ensin jotain pois, ja sitten sulle tarjotaan tilalle joku vaihtoehto, eli sulla kielletään tekemästä töitä, paitsi jos otat tämän lääketieteellisen hoidon ja suostut käyttämään tätä todistusta, että sinulle on annettu tämä lääketieteellinen hoito, ja menet töihin sellaiseen paikkaan, mihin päästetään vaan muita ihmisiä, jotka ovat ottaneet todistettavasti tämän saman lääketieteellisen hoidon. Joo, tämä on hyvä, tämä rokotepassijärjestelmä on tosi hyvä. Pääset tämän yhden kerhoon sisälle. Just niin, tämä toimi tosi hyvin siis muusikoihin, ravintolayrittäjiin, keikkamyyntifirmoihin, levyyhtiöihin, tämä kaikki meni, kun siis taas kerran veitsi voihin, sille kaikki niin kuin saman tien, kun keinotekoisesti luotiin este työn teolle ja rahan tienaamiselle, ja sitten tuotiin siihen niin kuin tämmöinen
ratkaisu. Ratkaisu ongelmaan, jonka valtio, jonka hallitus oli itse tehnyt, niin ne tuo siihen ratkaisuksi tällaisen keinotekoisen ratkaisun, joka vaan eristää ihmisiä toisistaan, eriarvoistaa ihmisiä, on perustuslain vastainen, ja se silti jengi hyväksyi sen, koska sitten ne pääsi takas tienaa rahaa. Ja luo ihmisiin pelon toisiaan kohtaan. Joo, ne tyypit, jotka jos... Mä, siis se on todella surullista. Mä oon kaupoissa kulkee, ja sitten jotkut maskia käyttävät sanoo, että en minä pelkää. Mm. Sitten se katsoo, että menee seiniä pitkin silleen, kun disclaimer, tulee vastaan. Anteeksi keskeytys, disclaimer. Mun on helppo puhua, koska mun toimeentulo ei ole ollut kiinni keikkailusta sitten vuoden 2012 tai 2013 jotain sellaista. Mutta ihan on just se. Mun on helppo puhua, koska... Mutta yhteiskunta voidaan rakentaa sellaiseksi, että kaikki ihmiset ovat riippuvaisia valtiosta, jolloin se on niin kuin, että sillä pystytään luomaan ensin autoritaarisyyttä ja sitten totalitaarinen järjestelmä, kun sä sun elanto on kiinni valtion. Mutta tuosta olisi voinut tehdä toisenkin. Niin kuin ryhtyi kapinaa sitä vastaan. Niin, olisi voinut. Nyt oli ihan eristynyt. Niin. Tai siis ihan yksittäisiä ravintolayrittäjiä, joita siis oikein tippa tulee linssiin, kun mä muistelen, että on useita, no muutamia Suomessa, jotka siis todella yritti kapinoida. Ja on tosi ylpeä heistä, mutta heitä oli ihan muutama. Mä niin, olisi voinut vaikka kiivetä katolle ja soittaa saakelin lujaa. Niin olisi. Ja jengien kadulla. Kuka on tehnyt niin? Kuka on tehnyt niin? Me tehtiin just positiiveen se juttu yhdestä ravintolasta, Pieksämäellä olevasta Kiila. Mä en muista, että tämmöistä uutisoitiin. Hän piti rajoituksesta huolimatta. Ja hän voitti. Niin voitti muuten oikeus. Tai siis poliisi ei tee rikostutkintaa, koska siinä ei ole mitään tutkittavaa, koska he eivät tehneet mitään väärää. Niin se ei ole rikollista. Niin. Tämä oli just ihan uusi tosi hyvä. Ja toihan on se niin totalitaarisen järjestelmän yksi, että ihmiset saadaan kuvittelemaan, että joku on rikollista, mikä ei ollenkaan ole rikollista. Mm. Rikotaan suosituksia, sitten se niin kuin sosiaalisella painostuksella saadaan ikään kuin se olisi rikollista. Niin, suositus olisi mukamassa laki. Niin, nimenomaan. Tai edes asetus. Sitten käytetään sellaista terminologiaa, vaikka jossain sotessa ja muualla, niin käytetään velvoittava suositus. Okei. Niin just. Mikä helvetti. Niin. Ja sitten suurin osa ihmisistä menee siihen lankaan, ja sitten ne ajattelee, että se on nyt laki. Ja sä olet paha ihminen, jos sä rikot lakia. Sulla ei ole maskia, sä rikot lakia. Mä elättelen tällaista, että mun tuli kun Lapinlahden linnuilla sellainen sketsi, toistuva sketsi, 7. kuoleman synnis muistaakseni, missä kuvataan ylhäältä, mä tälleen mustalla taustalla, siinä on pojat seisoo siellä, sitten kansalaiset, valtiovarainministeriö tiedottaa. Kykkyyn! Ylös! Mä oon miettinyt tällaisen, että tehdään nyky... It's funny because it's true. Lappareita mukaillen. Kansalaiset! Terveyden ja hyvinvoinnin laitos THL suosittelee. Syökää paskaa! Ja sitten siellä tulee... Sinne käy syömään sitä paskaa. Ajattelemaan. Tämä oli vaan suositus, että tämä pakko. Niin, mutta sitten toinen sketsi on, missä ne sitten jatkaa, että paskaa syötiin ihan vasikus. Se on turvallista. Niin, paras tapa avata ihmisten sydämiä semmoista asioista, jos ihmiset pelkää jotain, on huumori. Koska huumori on semmoinen, mikä niinku, se voi ottaa sen vastaan. Ja sitten se naulu ja se ikään kuin niinku vie kaikki estot. Sen takia musiikki on tärkeä, koska ne sanat voi olla niinku joku epun sanat esimerkiksi. Niin, siis sehän on niinku täynnä semmoista sopivaa huumoria. Sä et voi välttämättä ole samaa mieltä, mutta silti sä niinku dikkailet sitä, kun se on vähän hauskaa. Just tätä esimerkiksi nyt, kun ilmastokeskustelu on edelleen aika leiriytynyt, niin molemmat osapuolet osaavat sisäisesti arvostaa sekä oman että toisen puolen huumoria. Että sieltä löytyy semmoinen yhteinen tie. Joo. Että tämä on hauska. Joo. Ehkä tuo Ukrainankin kriisi voitaisiin torjua jotenkin huumorilla, paitsi se on vaikea. Niin siinä on vähän huumoria, missä on tuollaisessa, missä kuolee ihmisiä. Joo, niin jollain tasolla jossain. Kenenkään vielä todettu siitä kuolinsyyksiä saaneen. Niin. Miten paljon, kun tämä kuolee siellä sun täällä? Meillä on terveyssuositukset, lääketieteellistä, jotka tappaa ihmisiä. Niin kun meillä on 500 miljoonaa kakkostyypin diabeettikkoa tällä hetkellä maailmassa. Ja se tulee nousemaan. Puoli miljardia.
Tämä kaikki tappaa ihmisiä. Se tappaa, joo. Todella paljon. Ja kärsimysten kautta. Niin. Heti kuolen vaan. Joo, ja esimerkiksi hengitystä ja elinsairaudet, mitkä liittyy sillä tavalla ilmastoon, että Suomessa on nämä flunssakaudet, mitkä lisää meidän kuolleisuutta, eli talvisin, niin ne on kuudenneksi yleisin, vasta kuudenneksi yleisin kuoleman syy suomalaisilla. Että meillä on ihan toiset rankemmat jutut. Kyllä, mutta siis mut olispa hienoa, jos mun kuolin syy todistuksessa lukisi, että ilmastonmuutos. Mm. Eikö mikä se oli? Kriisi. Ilmastokriisi. Hätä. Mutta siis toi, että niin kun, siis, no, vielä nyt, että nämä korkea verensokeri, hyperglykemia, hyperinsulinemia, ne tappaa ihmisiä. Joo, ja se on yleisin kuolensyy Suomessa, oli tämä sydän- ja verisuonitauti. Joo, ja ne kaikki on suoraan, lähestulkoon suoraan, mistä jo kyllä. Ja on laillista myydä limua. Ajattele. On laillista myydä karkkia. On laillista markkinoida niitä lapsille. Niin, taikka sitten otetaan niin kuin maailman tappavin virus, otetaan niin kuin tämä tuberkuloosi. Niin, onko teillä kellään tuberkuloosipassi? Tuberkuloosin bakteeri. Kuitenkin. Anteeksi. Onko sulla passi kuitenkin siinä? Mutta siis tuberkuloosi bakteeri se on sellainen, että se on, mikä se määrä oli, se on en nyt tiedä, onko se suurimmalla osalla siis ihmisiä latenttina elimistössä. Ai sekin on niin yleinen. Joo, se on todella yleinen, ja sitten se tulee vasta silloin, kun sun immuniteetti kyykkää. En muista, mutta se oli todella häkellyttävä määrä, miten paljon ihmisillä se on jo elimistössä. No nyt mä ymmärrän tämän, miksi ne on toitottanut sitä, että sitä tuberkuloosi ja AIDS lisääntyisi. Immuniteetti katsoi. Mahdollisesti. Se oli valmiiksi tautiin. Se on siis, bakteeri on jo, mä en muista, onko se suurin, mutta valtavalla osalla. Niin, mutta siis poliopassia ei ole koskaan vaadittu. Influenssarokotepassia ei ole siis Suomessa vaadittu. Esimerkiksi AIDSiin kuoli joku nuori, kukaan. Nuori ei kuollut tähän covidiin, mutta keneltäkään ei vaadittu sen takia AIDS-passiin. Kyllähän tuossakin haisee jaket. Kyllä. Se on nimenomaan se valvonnan lisääntyminen. Ja kun itse rakastan vapautta omaani ja muitten, niin kaikki sellaiset, mitkä edes pikkuhiljaa tönii meidän yhteiskuntaa sinne niin kuin vapauden menetyksen polulle, niin kaikki sellainen kehitys on negatiivista mun sydämessä. Vapaus ja rakkaus on hyviä agendoja. Ja sitten mitä mä yhtäkkiä tässä ratkaisuja niin koetin kuunnella tämän meidän jatkokeskustelun aikana, niin ainakin oli valistus ja huumori mainittu. Ja sitten on Pelle Miljonen sanonut, että sota apatiaa vastaan. Siinä on Tuomas valmiina. Valistus ja huumori. Joo, kyllä. Ne on hyviä. Niillä pääsee läpi blokeista. Joo, blokit pitää ensin murtaa, että saadaan niinku semmoinen terve keskusteluyhteys ja semmoinen niinku yhteinen positiivinen ratkaisu. Ja sitten tietenkin siis keskustelukulttuuri. Ei pidä perääntyä senttiäkään. Joo. Silleen se toimii aina. Rohkeutta tarvitaan. Se semmoinen niinku hivutustaktiikka, että ensin otetaan ihan vähän sun oikeuksia pois ja sitten odotellaan, että sä lopetat valittomasta, ja sitten otetaan taas vähän lisää sun oikeuksia pois, ja odotetaan, että sä lopetat valittomasta. Niinpä. Ja sitten kun tätä on jatkunut 10 vuotta, niin hupsista keikkaa, sulle ei ole enää mitään oikeuksia, kun ne on pikkuhiljaa jäädytty pois. Se on sammakon kuin keittäminen. Sammakon keittämiseen liittyy sellainen, mitä mä en tajunnut, on se, että sammakko on vaihtolämpöinen. Eli sen ruumiin lämpö riittyy. Eli ihmiset sä et voi, tasalämpöistä sä et voi keittää silleen, että se ei huomaa sitä, mutta sammakon sä voit sen takia, se on niin osuvaa. Niin kuin, se ei oikeastaan taju sitä, kun se keitetään, koska sen ruumiin lämpö on ympäristöstä riippuvainen. Siksi ei pidä antaa periksi senttiäkään. Ei ole sammakoita eikä kalkkunoita. Ei anneta periksi. Kiitos arvoisat herrat. Oli nautinnollista kuunnella teitä. Kiitos herra. Nyt lähdetään syömään. Kiitos. Tuli nälkä. Kiitoksia kaikille. Kiitos.